No niin, nyt on, sorry, on pakko myöntää, että mua jännittää erityisen paljon, koska mä oon koko eilisen harjoitellut kaikkia mikroilmeitä ja niiden peittoja, koska meillä on täällä tämmöinen ruumiin kielen, kehon kielen asiantuntija, joka, sen, mä tunnen, kun se katsoo mun jokaista ilmettä, pyydetään eteen, tai sille laittaa näytti pimeäksi, sille, että ai sori, vitsi, tää mun kamera ei nyt toimi. Älä pelkää. Eikö me nyt ihan asiaa puhuta, nyt en ole täällä katsomassa sun kehon kieltä. Että, ja väistämättä tunnen aina vähän katsoa, että jaha, no niin, menikö tämä nyt ihan oikein, tai oliko tämä aihe vähän, mistä sä et tykännyt. Olet eri mieltä, kun mä sen tietty näen sun kehon kielestä, mutta muuten niin ihan vaan, aina sanon kaikille, että ole oma itsesi. Ja mä ajattelen sen silleen lohdullisesti, että jos on vaan rehellisesti jäässä, niin sitten ehkä kaikki muut mikroilmeet peittyy. No, se on eri asia, jos sä suppressed, eli sä tukahdutat emotioita, niin silloin tietenkin, jos sä oot poker face, niin silloin paljon mä en pysty sen lukemaan, mutta no niin, ne mikroilmeet on aika vaikea peittää. Joo, no täytyy treenata poker facea. Älä sulla. Mun siis ensimmäinen ihan tämmöinen jo vähän asiallisempi kysymys on, että ollaanko me äärioikeistolaisia? No varmaan monen mielestä ollaan. Itse en koe, että olisin äärioikeistolainen, mutta kuulemma minulle on kerrottu, että minä olen. Mullakin on kerrottu. Vaikka hirveän monet mun suosikkimediat ja ajattelijat on todella vasemmistolaisia, niin kuin Noam Chomsky ja Russell Brand ja The Last American Vagabond ja mitäs Douglas Rushkoff. Kyllähän näitä löytyy edelleen. Tosin hekin nykyään ihmettelee, että mitä tälle vasemmistolaisuudelle on tapahtunut. Mutta mitä tarkoittaa ylipäänsä oikeistolainen nykyään? Onko sulla siihen vastausta, kun mä en yhtään enää ymmärrä, mitä se tarkoittaa? En mäkään. Siis aina ajatellut, että se olisi semmoista maalaisjärjellä ajattelua ja asioiden kyseenalaistamista ja järkeilyä ja tietenkin oikeistolaiset arvot, mutta mitä ne on, en mä tiedä enää. Koska kuulemma kaikki, mitä mä yleensä sanon, niin se on sitten sitä äärioikeistolaista ja mitä lie puuttinismia, en minä tiedä. Se on aivan, tämä on aivan käsittämätöntä. Ja sitten siinä vaali, kun oli tämä, kun tehdään niitä vaalikoneita, niin sielläkin huomaa, että eihän siellä ihan oikealla oikeastaan mitään puolueita enää. Et, koska mä tein sen, niin mä olin siellä ihan oikealla ylhäällä, missä liian olinkaan. Ja kukaan, mikä puolue ei ollut lähelläkään tavallaan minua. Että en tiedä. Et mikä sen sitten teki. Miksi minun vastaukset laittoi minut sinne ihan ylös, koska mä vaan ajattelin, niin kuin, vastasin niin kuin miten mä ajattelen asioista. Mutta näköjään vaalikoneen mukaan olen äärioikeistolainen. No niin, oikein. Joo. Siis mä en ole oikein pystynyt hirveän pitkään aikaan niin kuin suunnilleen koko aikuisiällä niin kuin oikein katselemaan noita telkkareita ja lukemaan lehtiä ja nykyään vielä vähemmän, mutta sitten välillä mä saatan olla jossain, missä sitten vähän niin kuin sivukorvalla kuulee, jossa on joku laite päällä ja sitten siellä on jotain vaaliväittelyä, niin se on vähän niin kuin semmoinen, että pitäisikö itkeä vai nauraa ja vähän niin kuin molempia yhtä aikaa. Tulee semmoinen tavallaan ihan hirveä olo. Mutta sitten pitää vaan muistaa, että mä en ole tuossa systeemissä niinku oikeasti mukana. Mm. Että mä mieluummin otan sen porkkana vaikka maasta, kun maksan siitä veroja tai jotain tämmöistä. Mm. Mutta tosi paha olo tulisi, jos mä olisin paljon niinku investoinut omaa elämääni tuohon systeemiin. Koska tuntuu, että siellä tällä vähän karikoidussa sanottuna ne niinku miettii lähinnä niinku sitä, että sitten kun me laitetaan kaikki pienyritykset kiinni, niin minkä väriset kyltit niissä ulakleireissä pitäisi olla, siis vähän mutta vaan vähän karikoidusta sanottuna. Eikö ne tajua, että sinulle kaikki puhuu kommunismista melkein? Tämä se on, niin on. Ja mä en pysty jos katsoa kunnolla niitä vaaliväittelyitä, koska niin kukaan ei vastaa kysymyksiä, siellä huudetaan toisten päälle. Siis ei niitä pysty katsoa. Se on ainoastaan pienpuolueiden tentti, mikä pysty katsoa. Siellä ei kukaan, mut kunnioitettiin, annettiin tilaa erimielisille ajatuksille ja eri mielipiteille. Ja niin se pitää olla. Mutta näissä valtapuolueiden vaalitentteja ei niitä pysty katselemaan. Jep. Vai oletko sä pystynyt katsoa jonkun ihan alusta loppuun? Siis en yhtään. Mä menen saman tien hermot, en pysty. Joo, ja jos mä onkin jossain sellaisessa mestossa, niin kyllä mä yleensä sitten joudun laittamaan sitten vaikka jotkut luurit korviin ja ihan vaan niin kuin oman mielenterveyden kannalta.
Ja mäkin olen siis joskus törmännyt semmoiseen nelikenttään, että sanotaan, että kun se on vähän hassu, että mun mielestä ehkä perinteisesti tai ainakin tässä viime vuosikymmeninä tämä oikeisto-vasemmisto-määritelmä, se on tuntunut menevän vähän silleen, että niin kuin vasemmisto haluaa taloudellisissa asioissa ottaa ihmisiltä vapauden ja vallan pois ja sitten hyväksyä ainakin tietynlaisia niin kuin tämmöisiä ehkä kulttuurillisia itseilmaisun muotoja ja sitten taas oikeisto haluaisi ainakin puheissa, ainakin vähän antaa enemmän ihmisille jonkinlaista taloudellista, tai ei oikeastaan ihmisille, mutta markkinoille, eli korporaatioille vähän enemmän etuja. Ja sitten, mutta haluaisi esimerkiksi estää vaikka, no vaikka homoja menemästä naimisiin, tai jollain tavalla sanella vähän enemmän, että mitä ihmiset sitten ikään kuin niin sanotusti henkilökohtaisessa elämässä saa tehdä tai ei saa tehdä. Vaikka mun mielestä toi talouden ja henkilökohtaisen elämän välinen jaottelu on täysin keinotekoinen. Niin se on. Sitten taas on nähnyt semmoisia niin kuin tämmöisissä vapauspiireissä, mitä mä arvostan, vähän tämmöistä niin kuin itävaltalaisen taloustieteen ja libertarianismin suuntaisen juttu. Niin, joo, niin sitten niissä on ollut taas se nelikenttä, just että niin kuin talous ja sitten myös se henkilökohtainen elämä. Ja sitten mä oon aina se, joka haluaisi molemmissa antaa nimenomaan ihmisille, pienelle ihmisille, yksilölle, vapauden myydä ja ostaa ja tehdä ja rakastaa. Ihan mitä vaan, niin kuin, että se... Tai siis sanotaan, että jotkut asiat, niistä voi mun mielestä olla moraalisesti vastenmielisiä, mutta se ei tarkoita, että valtion pitäisi kieltää ne. Oho, kuuluuko tämä edelleen? Ja, nyt kuuluu. Mä en tiedä, oliko se mun nettipätkä vai sun? Joo, niin sitä vaan just siis sanoin, että vaikka joku asia olisi mun mielestä jopa väärin, ja ihan vaikka universaalistikin väärin, niin se ei tarkoita, että sen pitäisi olla lailla kielletty, että valtio olisi paras tahollisesti parantaa tätä asiaa. Ei. Mahdollisimman vähän valtiolle valtaa, mä oon sitä mieltä. Ja valtio on ihmistä varten, eikä ne tule meille sanelemaan, miten me oma elämämme eletään. Et mä oon ehdottomasti vapauden kannalla todella lähes kaikessa. Joo, ja se on mun mielestä... Valtion pitäisi olla mahdollisimman pieni. Jep, ja se on mun mielestä näiden vuosien varrella, kun sanotaan 2006 vuonna mä oon löytänyt tämmöistä ajatuksista, ja ne vähän niin kuin tuli mulle, että mä olin tuolla yliopistossa Ruokalassa, ja sitten vähän vanhemmat taloustieteen opiskelijat tuli sitten kertoa mulle tämmöisistä aika vaihtoehtoisista ajatuksista, ja mä aluksi kyllä taistelin niitä vastaan kovasti, ja sitten jokaisen tämmöisen vastalauseen, mitä mulla tuli, että eihän se vapaus näin voi toimia, että tuossa tarvitaan kontrollia ja näin, niin joka ikisen kävin läpi, joka ikiseen, mitä ikinä tuli mieleen, niin etin kaikki mahdolliset niin kuin näkökulmat siihen, ja sitten musta tuli käytännössä, sanotaan nyt suoraan, anarkisti. Eli... Ainakin joidenkin määritelmien mukaan. Niin, jotain sinne päin. Just näin. Sen jälkeen on ollut aika surullista se, että kun sitten tavallaan näkee sen uudestaan, kun annetaan väkivaltamonopoli jollekin taholle, niin sitten se vaan kasvaa. Et se on vaan niin kuin luonnollakin, että voi olla, että jossain kohtaa tulee joku hallitus ja pikkusen se ottaa vähän jotain lakeja hetkeksi pois tai vähentää vähän sitä kontrollia. Mutta että se on niin surullista tavallaan katsoa, epätoivosta katsoa tätä maailmaa, että se, mihin suuntaan se väkisinkin aina menee, ja sitten jossain kohtaa rymahtaa, ja sitten hetkeäkään joku Viro, niin se kokee Neuvostoliiton kauhut, sitten kaikki on silleen, että me ei haluta tota enää, ja sitten pystyy hetkeäaikaa siinä niin kuin minarkismissa, että on todella minimivaltio, joka hoitaa ihan välttämättömät asiat, ja hädintys niitäkään, ja sitten tulee ihan mieletön kasvu, mutta sitten hyvät ajat luo sen, että sitten joku sosialistipoliitikko tulee vähän lupaamaan 10 hyvää ja 8 kaunista, ja sitten ihmiset, kun ne ei enää muista sitä huonoa aikaa, niin sitten ne alkaa, että me haluamme kaikille kaikkia hyvää, ja raha on ilmasta ja tälleen, ja sitten se vaan aina menee siihen, niin se on ikävää, mutta sitten tässä, mikä ei ole ikävää, on se, että kun itse on tajunnut, niin tavallaan omassa elämässä pystyy rakentamaan sellaista vähän niin kuin minarkistista tai anarkistista paratiisia sillä lailla, että mä esimerkiksi olen tekemisissä vaan voluntaryystisissä suhteissa. Että mä en lähde, mä en ole juuri koskaan edes allekirjoittanut mitään sopimuksia, kun mä oon tehnyt diilejä. Mä oon silleen, että jos tulee sellainen hetki, että me ei enää haluta tehdä tätä, niin sitten me ei varmaan haluta tehdä tätä. Ja se on toiminut hyvin juridisesti kanssa, ei ole tullut mitään. Monesti sitten ihmiset voi, jos ei sulla ole tosi tarkkaa sopimusta, niin jotkut voi sitten sieltä ruveta haastaa sua, että hei, että kun ei ole, jos se on tulkinnan varainen, niin siinä on aina ne omat ongelmansa, niin sulla on kuitenkin toiminut toi systeemi näin hyvin. No se on toiminut silleen, että mä yritän olla ihminen, joka tuo arvoa pöytään ja että mä teen asioita, joita mä todella haluan tehdä ihmisten kanssa, joita mä todella arvostan. Just. Niin sitten kun nämä conditionit on paikallaan, niin sitten jos yhtäkkiä joku niistä ihmisistä kääntyykin sellaiseksi, jota mä en pysty enää arvostamaan, eli hän alkaa toimia tosiaan
No semmoisella tavalla, että mä en siis yrittä, niin kuin ei win-win-win, eikä edes win-win tavalla, vaan lähtee niin kuin pelaamaan jotain win-lose-peliä, niin siinä vaiheessa on hyvä, että mulla ei ole mitään sopimusta, mikä sitos mut sellaiseen ihmiseen. Ja sitten mä varoitan tietysti kaikkia mun tämmöisiä ehkä vapausenkisimpiä, tai ylipäänsä arvoa luovia kavereita myös, että pysykää kaukana tosta tyypistä, se tekee pahaa. Että et tavallaan tämä yhteiskunta, kun se on niin byrokratisoitunut, niin se mahdollistaa sellaiset tilanteet, missä me voidaan kääntyä vähän niin kuin Darth Vadereiksi, ja me ei jäädäkään yksin, koska meillä on just sitä sellaista, niin kuin, no periaatteessa valtion väkivaltamonopolin viime kädessä vahvistamaa valtaa, että mä voin alkaa kohdella tätä Saaraa nyt todella rumasti, todella ikävästi, ja sen on pakko vaan totella tai itkeä ja totella. Niin mä en halua luoda sellaisia tilanteita elämään, että jos joku alkaa oikeasti, ajattelee silleen, että nyt hän voi olla mua kohtaan niin kuin mulkku, niin oo yksinäs. Ja sitten mä elän vaikka 6-4 mieluummin, siis että mä lähden vaan niin kuin pois niistä tilanteista. Ja se on palvelu kyllä ihan hyvin meikä. Plus sit se, että mitä enemmän mä keskityn luomaan arvoa maailmaan, niin sitä enemmän mä saan sitä toisenlaista valtaa. Eli ei sitä, mikä perustuu tuohon byrokratiasysteemiin johonkin tämmöiseen niin kuin tottele tai itke ja tottele -systeemiin, vaan nimenomaan just siihen siis vapaaehtoisuuteen perustuva vaikutusvalta. Ja se, mä tykkään siitä vallasta tosi paljon, mä aina tavoittelen sitä lisää. Senhän kyllä menettää, jos mä alan niin kuin mulkus, niin sitten mä kyllä menetän sen nopeasti. No niinhän niin se on. Ja tota, no, niin, toinen on sananvapaus mun mielestä just tähän läheisesti liittyy. Että tota, jos ihminen haluaa sanoa ikäviä asioita ja törkeitä ja loukkaavia asioita toisille, niin hänellä on vapaus siihen. Mutta sitten sehän kantaa siitä vastuun. Että jos mä rupean niin kuin haukkuu suokin, niin tuskin sä enää mua pyydät mihinkään videoihin. Että se on niin kuin, mutta mulla on vapaus se sanoo. Että joo, tätä näin, paitsi, joo, mä oon niin sen vapauden kannalla kyllä kaikessa, siis hyvänä aika mä. Että me annetaan vastuu meidän teoista, meidän sanomisistamme, mutta että se, että meillä on se vapaus sanoa. Että jos sä haluat olla mulkku, ole. Ei se ole muuta mitään pois, mä en vaan sit halua olla sun kanssa tekemisissä. Mut. Joo. Tai sitten jos haukut, niin sitten jos haukutkin oikeasta syystä, niin sitten se jopa saattaa, mä saatan mennä itteeni ja se saattaa jopa lisätä minun respektiä. Joo, mutta tietenkin voi antaa rakentavaa kritiikkiä ehkä ilman haukkumattakin, mutta toki voi olla sellainen että hetkinen, että henkilö voi herätä, että ehkä tässä tilanteessa mä toiminkin väärin, että niin kuin rupeaa itsekin miettimään, että miten mun kannattaisi toimia. Jep. Ja tota, otas, nyt katosin ajatuksen. Niin toi vastuusana on myös silleen kiinnostavaa, että mä koen, että sillä on kaksi semmoista yleistä merkitystä, ja mä niinku kuulin, missä merkityksessä sä sitä käytit, mutta yleensä ihmiset käyttää sitä myös. Tavallaan, että jos ajattelet, että on kaksi paradigmaa, on se, mistä käsin mä pyrin elämään, se vapausparadigma, ja sitten on se keskusjohtoinen, että kaikki on vähän semmoista ylhäältä tulevaa pakkoa, niin siinä niin kuin normimaailmassa vastuukin koetaan sellaisena, että niin kuin mun pitäisi kantaa vastuu mun teoista, että se on pitäisi, mutta sitten taas niin kuin todellisessa tai mun mielestä niin kuin vapaassa maailmassa, niin vastuu on vaan niin kuin täysin luonnollinen ja looginen tai logistinen itsestäänselvä seuraus. Eli siis se, että sä itse asiassa kannat tekoja seuraukset. Niin kuin se on se, mitä se vastuu itse asiassa tarkoittaa. Ja niin se eli on. Se, näin mäkin näen sen. Juuri joo, näin. Että se ei ole semmoinen niin kuin moraalinen juttu, semmoinen, että sun pitää olla moraalinen ihminen, joten sun pitäisi kantaa vastuu sun teoista. Vaan niin kuin vapailla markkinoilla se on nimenomaan, että jos sä teet jotain, niin kuka muukaan ne seuraukset kantaisi, mutta sitten sosialismissa aina joku muu kantaa ne seuraukset, ja sitten sun pitäisi olla hyvä ihminen, ja et vaikka se systeemi mahdollistaisi aina sen, että sä voit ulkostaa omien tekojes ikävät seuraukset muille sen koneistosysteemin avulla, niin sitten sun pitäisi olla hyvä ihminen, joka silti toimisi vähän niin kuin omia kannustimia vastaan, ja ei tekisi niin. Vähän samalla kuin Neuvostoliitossa, kun eihän siellä ole ketään kiinnostanut tehdä duunia, kun ei ne ole hyötynyt siitä itse mitään, niin sitten ne on tehnyt kaikki maailman julisteita, että työnsankari, että ole hyvä työnsankari ja tälle. Mutta se, mitä pidempään tätä elämää elää ja täällä tekee asioita, niin sitä enemmän vahvemmin yleensä oppii sen, että jos on tavallaan joku sääntö tai joku propaganda tai joku versus kannustin, niin kyllä se kannustin aina pidemmän päälle, varsinkin isossa mittakaavassa voittaa. Mutta tätä ei jengi taju yhtään nykyään, että ne yrittää vaan kantaa vettä kaivoon ja korjata sosialismin aiheuttamia ongelmia luomalla lisää sosialismia ja sitten toivoo, että ihmiset olisi moraalisia. Toivoo, että ihmiset, vaikkei niillä olisi mitään niin kuin syytä esimerkiksi vetää hyvin tai tehdä duunia, että ne silti jaksaisi vaan tehdä ja että ne, vaikka niillä olisi kaikki syyt korruptoituu, niin että ne silti ei korruptoituisi ja sitten niin kuin ihmetellään. Joo, kyllä, juuri näin. Että joo, kun ne höpöttää aina sananvastuusta, niin se on justiin tätä kommunismia. Mä oon samaa mieltä siinä.
Joo, joo, koska vapaudessa se on vaan itsestäänselvä, just niin kuin juu, tässä puhuttiin. Juuri näin, juuri, ja tätä ei ihmiset ymmärrä. Joo, joo, mutta siis me voitaisiin niin kuin käydä kaikki mahdolliset sulle sanat tai maailman käsitteet niin kuin läpi just ja siitä niin kuin sosiaalisistisestä, eli normiparadigmasta versus, että oikeasti se vaan menisi ihan luonnostaan. Että se on niin kuin... Niin on. Että tässä maailmassa, mitä pidempään se on ollut tuollaisessa markkinataloudeksi kutsutussa sosialismissa, niin sitä enemmän monien sanojen merkitykset ehtii kääntyä päälailleen, niin kuin nykyään sitä alkaa olla. Ja sehän oot sitten näitä tutkinut aika syvästi, mutta ihan oikeastaan kärkeen, mä haluan niin kuin ylipäänsä, tämä ei ole edes selkeä kysymys, tämä on vaan tämmöinen yleispohdinta, tai siis että mä oon halunnut tässä haastatella ihmisiä, jotka nimenomaan, että jos tavallaan lähdetään siitä, että on luotu tämmöinen maailma, mikä kannustaa meitä korruptoitumaan ja niin kuin sekoittaa meidän mieli ja sanat ja kaikki. Niin ketkä pystyy pysymään selväjärkisinä sellaisessa maailmassa? No okei, mä ymmärrän, että sitten voi olla vaikka joku perussuomalaiset ja jos sä menet sinne, niin sä löydät hengenheimolaisia. Mutta silti tavallaan sielläkin on sitten vielä niitä erikoistyyppejä, jotka, koska kyllähän kaikenlaiset porukat tässä maailmassa, myös perussuomalaiset, ketkä ikinä kuitenkin lähtee mukaan vaikka mihin psykooseihin, niin sitten sellaiset, jotka pystyy, vaikka ne niin kuin, että se on viime kädessä oma tie, mitä kaikki tällaiset on joutunut kulkemaan, ketä mäkin tässä ehkä on haastatellut. No. Niin se ihan niin kuin metatason kysymyksenä vaan kiinnostaa, tai niin kuin pohtia ylipäänsä, että mä en esimerkiksi, mä en ole sua tavannut muuta pikkusen somesta katsellut aina silloin tälle jotain, niin miten sä selittäisit, että kun siis mä kattelen tässä, tai on tsekkaillut sun videoita ja tekstejä ja kaikkea tämmöisiä läpi, ja sitten on vaan silleen, että okei, selviärkin, selvä, niin kuin oikeassa tälle, niin... Niin kuin just sellaisissa asioissa, missä se on hirveän vaikeaa tässä yhteiskunnassa, ja sitten vielä mitä menestyneempi oot, niin sitä korkeammalla sä helposti oot siellä, että sä et ole välttämättä vapaampi, vaan sä oot vielä kovemmassa kontrollissa, ja ne sosiaaliset virheet maksaa vielä enemmän. Ja. Niin sitten varsinkin, jos joku on sille jotenkin vähän niin kuin silmää tekevä ihminen, niin miten se on voinut säilyttää sen selveä järkisyyden, ja vielä sen, että uskaltaa puhuakin niistä, niin se, koska siis mä kirjoitin syksyllä semmoisen artikkelin, että mitä et saa sanoa. Siitä tuli tietokirjan mittainen. Siinä oli about sama sanamäärä kuin tietokirjassa keskimäärin. Ja mä kirjoitin siinä ulos kaiken, että mitä ei saa sanoa. Sori, mä puhun vielä loppuun tässä. Ei haittaa. Niin siinä mä lähdin liikkeelle siitä, että kun tämä Paul Graham, tämmöinen siis maailman ensimmäisen yritys, tämmöisen ison yritys tai startup-hautomon perustaja Silicon Valleystä, niin se kirjoitti sellaisen artikkelin otsikolla What You Can't Say. Ja siinä se ei luetellut niitä asioita, koska se on Silicon Valleyssä, niin siellä ei ehkä kannata. Joo, siellä ei saa sanoa. Ja sitten, mutta se niin kuin vihjaili siinä vähän, ja sitten se tavallaan antoi semmoisia metodeita, että miten sä voit tunnistaa niitä itse kunkin aikakauden tabuja. Ja sitten se antoi sellaisen ohjeen, että ei niitä asioita varmaan kannata sanoa, mutta kuitenkin, että pidä se niin kuin ajatteluvapaus oman mielen sisällä ja ehkä muutaman läheisen kaverin kanssa, mutta sitten taas mä koko sen artikkelin verran niin kuin argumentoin, että ei, vaan siitä, siis koko yhteiskunta menee päin peetä, jos se menee. Niin, just näin. Ja sitten mä luettelin ihan niin kuin, vähän niin kuin keskarit pystyssä, mä luettelin 20 asiaa, mitä mieltä mä oikeasti on, mitä ei missään nimessä saisi sanoa. Yeah. No se oli tosiaan kirjan mittainen, sitä ei välttämättä hirveän moni edes lukenut, mutta se oli hauskaa, koska mulle siinä vaiheessa oltiin sanottu, että mähän kansalaisin itteni kaikkialta pois tuossa korona-aikana. Puhuin piikeistä ja puhuin, olin kulkutaan ja mummojen tappaja, milloin mitäkin ja kaikkea tämmöistä. Puhemmehän mä olen myös Putinin munan joku nuolia tai... Mä oon ollut huora, Putinin huora, joo. Joo, näitä riittää. Niin sitten tavallaan, mähän on ollut sen jälkeen niin kuin täysin, siis tavallaan sitä ennen, just sen kirjankin myötä, mulla oli aika korkea status, että aika hyvään hintaan sain vedellä luentoja ympäri Suomen. Sitten yhtäkkiä ollaan tilanteessa, että ensinnäkään ei ole luentoja, mutta sitten myöhemmin, kun niitä alkoi olla, niin jos joku tapahtuma, jos siellä näkyisi meikän nimi, niin se tapahtumakin kansellattaisiin. Niin sitten kun mä aloin taas palata vähän silleen, että okei, mulla ei ole nyt oikein kavereita, mutta ruvetaan etsiä niitä taas lisää ja mennään näihin verkostoitumistapahtumiin ja tälleen, niin sitten tavallaan, kun mä kävin taas uusienkin tyyppien, tosi viisaat ja menestyvien kanssa juttuja, niin kaikki sanoi yhteen kuoroon sitä, että nyt oli jatkossa sitten sun kannattaa varmaan niin kuin vähän katsoa, mitä sanot ja tälleen. Mäkin rupesin miettimään, että mitä tämä asia on. Sitten mä rupesin pohtimaan sitä asiaa, ja siitä vähän niin kuin syntyi se artikkeli, ja mä tulin tosi vahvasti siihen tulokseen, että en kyllä edes. Siis että se on se, missä
koko maailma tuhoutuu, jos me tuohon... Joo, se on se itsesensuuri. Se on se pahin, että sä rupeat sensuroimaan itseäsi ja miettimään, mitä sä saat sanoa. Silloin sä et enää elä maailmassa, missä on vapaus. Itsesensuuri on mun mielestä yksi pahimmista. Joo, plus sitten se, että kun muut tavallaan, että joku Kiinan hallinto saa ilmiantamaan toisiaan. Joo. Niin jos mun ympärillä joku rupeaa tekemään sitä, niin mä entistä voimakkaampi se mun vakaumus siinä, että siinä kohtaa se kyllä niin kuin tietää tehneensä väärin, ja niin kuin, että mä kansellaan, vaikka ne kansellaajat tai mitä ikinä, niin kuin, että mä vedän sen moraalisen rajan tuohon, ja siitä mä en tingin niin kuin tipan vertaa, että näihin yliarvoihin, mitkä on kirjoitettu jopa perustuslakiin, niin niihin ette kajoa. Juuri mutta, näin. Mutta tosiaan mulle se on välillä tarkoittanut, siis, mutta monta kertaa, tai mä oon kansellannut itteni väärillä puheilla, monta kertaa niin kuin aikuisiälläni, ja välillä ollut koditon, ja välillä ollut vähän nälkäinenkin, ja ynnä muuta, ja löytänyt tosi hyviä ihmisiä, ja sitten menettänyt ne suunnilleen kaikki, koska sitten yhtäkkiä kukaan ei enää uskalla hengata mukaan, koska sitten ne pelkää, että niillekin tulee jotain niskaa ja tälle. Mutta että kiinnostaa tosi kovasti kysellä, että, tai sanotaan, että, niin, siis, että miten, mikä sulla niin kuin sen mahdollistaa, että sä oot tollaisessa asemassa, tai en mä oikeastaan tiedä tarkkaan, missä kaikessa asemassa sä oot, mutta kuitenkin ihan oot niin kuin yhteiskunnassa täysin mukana. Mukana, joo. Tällaisia mielipiteitä, miten sä oot hengissä edelleen ja silleen? Hyvä kysymys. Psykologiselta kannalta, mitä sä tuossa alussa puhuit justiin, siis sehän varmaan noissa sun aikaisemmissa haastattelussa on kanssa tullut esille, että se on se 20% ihmisistä, jotka ei lähde siihen hurmukseen mukaan. Ja sitä ei oikeastaan pystytä selittämään mitään yksittäistä selittävää tekijää sille, että miksei se 20% lähde mukaan. Ja ne ei aina tarkoita, että se sama 20% olisi toisessa asiassa se sama 20%, vaan ne aina muuttuu myös. Ja tätä on paljon tutkittu, mutta siihen ei ole löydetty yhtä tekijää. Tietenkin ihmiset, jotka on luonnostaan epäileviä, luonnostaan haluaa kyseenalaistaa, ihmiset, jotka on kiinnostuneita asioista, lukee paljon eri asioita, ottaa selvää, osaa useampia kieliä, koska uutiset myös useammalla eri kielellä on erilainen samasta asiasta. Niin, ja tämmöinen on curious, siis mikä tämä on? Utelias. No, sori, mun suomi nyt ei löydy sanoja. Niin on utelias. Uteliaat ihmiset yleensä kuuluu myös siihen 20% joukkoon enemmän tai vähemmän. Joo. Eli ne on niitä yhdistäviä tekijä, eli mitään yksittäistä ei löydy, mutta nämä on ne yhdistävät tekijät monesti just siinä siihen porukkaan kuulumisesta. Sitten tietenkin se, että ei vaan välitä, mitä muut ajattelee. Mua ei yksinkertaisesti kiinnosta yhtään, mitä mieltä ihmiset on musta. Mitä sitten? Mä oon sinut itseni kanssa, ja mä haluan löytää sen totuuden. Löydäks mä sen aina? En. Olenko mä usein väärässä? Olen. Ja pystyn sen myöntämään ainakin ajoittain. Justiin kerään tietoa useammasta eri lähteestä. Ja mäkin olen myös utelias. Ja sitten mä oon hyvin epäileväinen. Mun perusluonne on semmoinen, että epäilevä Tuomas. Mä epäilen kaikkea ja mä kyseenalaistan kaiken. Eli se on mun perusluonne. Eli mä luulen, että mulla on lähtenyt se siitä. Ja sitten tosiaan se, että kun ei mua kiinnosta, mitä ihmiset on musta mieltä, niin se, että mitä mä saan haukkumiset ja nimittelyt ja kaikki, niin se on niiden mielipide, mitä sitten. Eihän se kivalta tietenkään tunnu, kun ihmiset haukkuu sua ja sä oot hylkiö useammassa asiassa, etkä kuulu joukkoon, mutta jotenkin siihen vaan turtuu ja tottuu. Mutta toi on mielenkiintoista, koska kun sä oot niin paljon tutkinut, ihmetellyt tätä ihmismieltä, niin mulle ainakin yksi isompia oivalluksia ihmismielessä on ollut se, että kun tavallaan pienenä mut on opetettu, että pitää lukea paljon kirjoja ja viisastut ja sun aivot kehittyy ja kaikkea, niin sit nykyään mä ymmärrän, että se on melkein päinvastoin, että aivot on tehty sosiaalisuuteen ja sitten toisaalta fyysisessä maailmassa toimimiseen ja liikkumiseen ennen kaikkea. Ja ne oikeasti tykkää ja voi hyvin, kun sä oot tuolla ulkona ehkä vähän enemmän kuin sisällä nenäkin kirjassa. Ja sitten nimenomaan meet vaikka erilaisiinkin sosiaalisiin piireihin, että silloin ne aivot todella raksuttaa. Mutta se, että meidän aivot on todella niin kuin luotu sosiaalisuuteen, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan hyvin konformistinen olento. Eli jos sä oot sosiaalinen, niin silloin sä oot periaatteessa, tai ne konformismin kahleet koskee sua. Niin sitten jotenkin just se, että sanoit, että no
vähän niin kuin olkia kohdalla, että no, eihän se kivalle tunnu, että jos on hylkiöä tälleen, mutta että monillahan se tuntuu, monihan pelkää sitä enemmän kuin kuolemaa. Niin tekee, niin, joo. Eli ollaanko me jotain psykopaatteja kenties, kun se ei... ei, niin se tarkoittaisi, että ei tuntisi mitään ja eikä välittäisi kestä muista ihmisistä, niin se ei tee ihmisestä tunne köyhää. Se, että ei välitä mitä muut ajattelee. Mutta tietty, me ollaan kaikki erilaisia persoonia, että mä koen sen näin sitten, mutta mä tiedän, mä ymmärrän tuonne tosi moni, ja sen takia se on, että ihmiset ei uskalla sanoa mielipiteitä, koska ihminen haluaa, että hänestä tykätään. Mä en tiedä, mulle nyt on aivan sama se. Mutta munlaisia ehkä on aika vähän. Suurin osa ihmisistä on, että ne etsii hyväksyntää, ja se kuuluu ihmisen, niin kuin sä sanoit, luonteeseen usein. Että sä etsit ja haet hyväksyntää, ja sä haluut, että susta pidetään, ja sä haluut, että susta tykätään. Joo. Mä vetäisin ehkä kaksi semmoista hypoteesia tähän, että yksi, mitä mä voisin arvota, niin että sulla on varmaan aika nuoresta asti ollut aika vahva se, sanotaan vaikka oman arvontunto tai itsetunto tai mikä tämmöinen. Ja mielipiteet, kyllä. Joo. Joo, että se, että jos joku ei tykkää susta, niin se ei sun koko oman arvontunto, itsetunto, minäkäsitystä vedä niin kuin suoraan jonnekin ihan pohjalle, että sä et ole hirveän riippuvainen siitä, että sulla on niin kuin muita voimavaroja sisäisesti. Joo. Ja mä luulen, että yksi niistä voimavaroista voi liittyä myös siihen, mitä Matias Desmet, joka just on sitten puhunut tuosta massahypnoosijutusta, niin että yksi semmoinen tekijä, mikä voi selittää hänen mukaan sitä 20%, niin että siellä voi olla vähän enemmän vähän niin kuin spirituaalisempia ihmisiä, eli kommunismissa, kun halutaan saada kaikki just siihen samaan, että ne suostuu ja ne alistuu ja ne on niin kuin helposti vietävissä, niin siellähän kaikki kirkot polttaa silleen, kirkot hävitetään ja uskonnot hävitetään. Mm. Niin, ei, siis jos on oikein ymmärtänyt, niin eikö teillä siskon kanssa ole jotain tällaista vakaumusta myös siellä? Kyllä, taustalla? Joo. Ja se tuo mun mielestä sisäisen rauhan ihmiselle. Eli me molemmat, tietenkin me ollaan aina verrataan muhun ja mun siskoon. Mä ymmärrän senkin, mutta mehän ollaan tietty kaksi eri ihmistä. Mutta kyllä joo, meillä on kristillinen vakaumus taustalla. Joo, koska siis varmaan, jos katsoo jostain tilastoista, niin aika monet, vaikka suomalaisetkin on uskonnoltaan kristittyjä, mutta ainakin mun kokemuksen mukaan se ei välttämättä vielä tarkoita, että olisi semmoinen vakaumus. Se on eri asia, kyllä, koska minä en esimerkiksi itse kuulu kirkkoon. Että se on vähän eri asia se vakaumus ja sitten kirkkoon kuuluminen. Yeah. Joo, mites mulla täällä kysymys tai aihelistassa tulee seuraavaksi tämmöinen käsite kuin pellemaailma. Se on se, missä me nyt eletään. Missä et ole huomannut? Eletään maailmassa, jossa sota on rauhaa ja tietämättömyys on voimaa, niin kuin toi aikoinaan sanoi toi Orwellihan sen sanoi näin. Että se on, ja miehet on naisia ja naiset on miehiä, sä voit olla ihan miltä susta tuntuu, niin kuin mä oon sanonut, että mä oon hyökkäyshelikopteri. Ja niin siis sä identifioit siihen? Joo, mä identifioin itseni hyökkäyshelikopteriksi. Oot sä niin kuin virallisesti käynyt ilmoittamaan tämän? En vielä, mutta tämä Sveitsissäkin voi vain ihan tuonne vaan virallisesti ilmoittamaan. Mä en tiedä, voiko ihan vielä ilmoittaa, että tietenkin mä voin mennä ilmoittamaan, että mä oon mies. Täällähän oli muuten aika hauska juttu täällä Sveitsissä muutama vuosi sitten. Niin aika moni, koska täällä naiset jää eläkkeelle muistaakseni 62 ja oliko se miehet jää 63, jotain tällaista. Niin tosi moni mies meni ilmoittamaan, joo, että nyt mä oon nainen ja jäi eläkkeelle. En mä tiedä kuin moni, mutta tämmöistä tapahtuu. Eli taas tätä systeemi hyväksi käyttöä. Et tuskin niistä kukaan oikeasti koki olevansa nainen, mutta toki pääsee vuoden aikaisemmin eläkkeelle, niin yhtäkkiä olikin tämmöisiä halukkaita, että ollaankin naisia. Niin tämä on ihan täys pellemaailma, missä me nykyään asutaan. Ihan oikeasti. Se on joka saralla. Ihan jokin, yliopistot on mädätetty, kirkot on mädätetty, kaikki instituutiot, laitokset. Siis tämä on aivan käsittämätöntä, että vaatisi niin suuren puhdistuksen, että tulisi järkinsä tämä maailma. Tuosta mä sain oikeastaan semmoisen oivalluksen, kun mä oon pohtinut tätä asiaa. Tai siis mä oon monien kaveritten kanssa sitä usein pohtinut just, että miten se nykyään menee, että voinko mä
synnyttää vai en, ja voiko mulla olla kuukautiset, mutta Joo, nyt on, kaikki on se on jotenkin, mahdollista, että kyllä. ehkä se on se, että jos mä käyn niin kuin, siis mun pitää ensinnäkin miettiä sitä identifioitumista, ja sitten jos mä vielä ilmoitan ne tälle, niin sama, että jos pääsee vuotta aikaisemmin eläkkeelle, niin ehkä tässäkin on se sama, että ehkä mä voin synnyttää, ja mulla voi Joo, olla joo. kuukautiset, mutta se on just, sekin voi olla ilmoitusasia, tai se Joo, voi joo, liittyä. se on. Jos sä niin kuin koet vahvasti, niin joo, kyllä. Nykyään. Eikä tuo ei enää millään tämmöisillä biologisilla faktoilla ja tosiasioilla ei enää mitään tekemistä. Ja siis se on se mielen voima ja itsensä ylittäminen, että kaikki on Joo, joo. mahdollista. Joo, Niin, joo. usko Ei. siihen. Joo, kun ideologia edellä mennään, niin tähän on tultu. Ja, joo, se Trumphan sanoi, että everything woke turns to shit, niin se on, ja, tai go woke, go broke. Näin, Joo. tämä on se seuraava vaihe siitä sitten, että eihän tässä ole mitään mieltä. Kun oikeasti tätä maalaisjärjellä ajattelee, jos semmoinen jollain vielä on, niin eihän tässä ole enää mitään järkeä millään. Joo, siis mulla on joskus ollut semmoinen elämänvaihe, että kun tuossa parikymppisenä oli kaikkien muiden ongelmien lisäksi jopa MS-tautia, sen takia en päässyt, en armeija, en sivari, en edes yhtään mihinkään. Eli se oli niin kuin 2002 tuli se, keväällä tuli se diagnoosi, ja sitten mä olisin päässyt muistaakseni tuohon sotilassoittokuntaan tuolla jossain Parkanon lähellä tai jotain, mutta sitten mä en muista, kun on niin kuin jotkut A- ja B-paperit, niin mulla oli joku Ö tai mikäli joku tämmöinen näin siinä, ja sitten tavallaan se ennuste oli sille aika huono, että jos se noin nuorena puhkee, niin sitten voi olla, että ei ole hirveän monta vuotta niin kuin tehokasta peliaikaa, niin sitten mun oli pakko lähteä, tai no ei oikeastaan, aluksi mä ajattelin vaan silleen, että jos mulla on vaan X vuotta tehokasta peliaikaa, niin totta kai vanhemmat haluaisivat, että musta tulisi maisterismies ja sitä ja tätä, mutta tavallaan, että mulle se on vähän niin kuin vaikea myydä sitä diiliä, jos mä oon sitten 26-vuotiaana, 25-vuotiaana maisteri ja pyörätuolissa, niin who cares, että nyt jos mulla on muutama vuosi, niin mä haluan pitää hauskaa ja sitten mitä oli jotain säästöjä lapsuusvuosilta tai jotain, niin kaikki vaan menemään ja johonkin Kaakkois-Aasian seikkailla ja kaikkea tämmöistä. Ja, mutta sitten lopulta, kun sielläkin alkoi mennä kunto niin huonoksi, että ei pystynyt oikein, ei se niin kuin elämästä nauttiminenkaan oikein enää hirveästi sujunut, niin sitten tavallaan niin kuin epätoivon vimmalla lähdin tutkimaan noita asioita, että löytyisikö jotain vaihtoehtoisia terveysajatuksia lautasmallista poikkeavia. Joo. Eikä sitä oikein meinannut löytyä, mutta sitten aina jos löytyy joku pienikin oljenkorsi, että jossain on ollut joku rottatutkimus, että kun niille annetaan ihan saakelimoista annokset jotain kurkumaa, niin sitten siis semmoisia niin kuin MS-tautityyppisiä rottia, niin sitten se ainakin ehkä vähän vähenee. Niin, ihan sama, mä vaan listasin kaikkea mahdollista ja yritin vaan niin kuin lähteä sieltä. Ja listasin hyviä juttuja, huonoja juttuja, ja sitten kun mä tarpeeksi monta vuotta olin sitä tehnyt ja löytänyt entistä niin kuin ufompia ja niin kuin hardcorempia juttuja ja tälleen, niin sit yhtäkkiä olikin se tilanne, että mä menin takaisin johonkin tenniskisoihin ja voitin sellaisia kisoja, mitä en ollut ikinä ennen voittanut, ja mä rupesin tasapainoilemaan, jos, kun MS-taudissa se tasapaino menee, joo, ja koordinaatio, niin sitten mä tasapainoilemaan jossain ihme kaiteella, sitten semmoinen skeittarikaveri sanoi, että Olli, sä näytät ihan niin kuin, sun keho toimii ihan niin kuin jollain huippuskeittarilla tai jotain, ja mä olin niin kuin ihan, kun mä oon vähän semmoinen nörttiluonne, että jos mä sitten oikeasti uppoudun johonkin, niin sitten mä kaivan siitä niin kuin ihan kaiken mahdollisen, ja mä otan asiat silleen tosissaan, että mä en ole tavallaan se tyyppi, joka opettelee jotkut asiat ulkoa tenttiä varten, ja sitten unohtaa vaan silleen, että jos mä opettelen, että se on näin, mä haluan soveltaa se, ja mä haluan, että sitten jossain, että mä viihdytin kavereita silleen, että ollaan täällä kaupassa, ota mikä tahansa tuote, mä kerron, mä luettelen sulle sen ravintosisällön, sitten mulla on vähän tämmöinen autistinen mieli, jos mä niin innostun jostakin. Joo. Niin sitten, joo, siis mä en ollut ikinä voittanut esimerkiksi B-luokan tenniskisaa, niin sitten mä voitin B-luokan SM-kisat silleen, että puolet matseista niin voitin niin kuin 6-0-6-0 ja sille ihan tällaista niin kuin tosi, tosi crazy. Sitten mä olin vaan silleen, että nyt on niin kuin pakko levittää tätä tietoa. Tai sitten mä olin sen seuraavan talven, niin mä vaan levitin just tietoa netissä ja toisaalta olin myös siellä koululla ja kaikkea. Ja, mutta sitten silleen, että en mä siinä talvella mitään urheilu, vaikka kyllä mä saatoin välillä niin kuin juosta kouluun. Ja mä ihmettelin, että mulla on farkut jalassa ja reppu selässä, ja mä juoksen pyörien ohi. Ja sitten mä rupesin jostain googlettaa, että miten kovaa pyörät keskimäärin niin kuin menee, että kun yksikään pyörä ei mennyt mun ohi, ja mä menin pyörien ohi, mitä tämä niin kuin on. Ja sitten mä kävin silleen kylmiltään koittaa, tai jotenkin mä olin jossain tietokoneella, ja sitten jossain parkannossa, ja sitten porukat oli silleen, että Olli, nyt me viemään koiraa ulos. Meen. Ja sitten oli silleen, että miten tämä, kun oli taas niin kuin hifistellyt noilla ravintoasioilla ihan niin kuin överisti. Ja
ties millä rahoitusilla ja kaikkea, niin sitten että miten tämä juoksu tuntuu niin tältä, ja sitten on pikkuvelille, että lähdetään koittamaan tuota Cooperin testiä, että tuu ottaa aikaa, että jos mä pääsen tälleen kylmiltään 3 tonnia, niin uskotko sitten näihin mun niin huuhaa juttuihin, ja sitten niin. Meni 3450 metriä, että mä lähdin vetämään, niin kuin, mä tiesin ne kierrosajat suunnilleen, niin kuin, että millä tahdolla pääsin paljon. Ja mä tiesin kokemuksesta, kun mä olin aina ollut yleensä koulun paras, no aina oikeastaan ollut koulun paras Cooperissa, että se oli 3250, olisi mun ennätys, niin sit mä tiesin kokemuksesta, että aina kannattaa lähteä mieluummin liian nopeasti, että vaikka olisi puolivälissä ihan hajalla, niin kyllä se jaksaa jotenkin rämpiä sen lopun, mutta se on vaikeampi saada kiinni, jos aloittaa liian hiljaa, niin sit mä lähdin aloittaa niin kuin ihan liian kovaa, että mä juoksin sille, ei nyt ihan täysin, mutta melkein täysin, ja sit mä pystyin pitämään sen suunnilleen saman tahdin niin kuin koko ajan, jaa, okei, siistiä. Niin, mutta sitten tavallaan, siis mä pystyin hyödyntämään vielä siinä vaiheessa just jotain porukoita, äidilläkin oli MS-tauti, niin sitten tavallaan äidin rahoilla tilattiin kaikenlaisia juttuja, että äiti sai niitä ja sitten mäkin sain siinä samalla ja tälleen, mutta sitten oli pakko niinku kiinnostua tosi kovasti kaikista itteni kehittämisestä, koska niinku, jotta joku päivä mulla voisi ollakin niinku jotain varaa johonkin ja nyt mä unohdin, mihin toi tähtäisi. Mistä me oltiin puhumassa tuossa aikaisemmin? Me oltiin puhumassa, vitsi. Niin, liittyköhän se jotenkin? No joku pointti siinä oli, että mä halusin nyt vaan sanoa niin kuin sen, että mitä kautta mä kiinnostuin noista niin kuin menestys- ja itsensä kehittämisjutuista, mutta en nyt muista, mihin se liittyi. Mutta ainakin me oltiin jotain Trumpista puhumassa tuossa. No, tuli vähän kertoa. Se oli siitä, go woke. Everything woke turns to shit. Niin kyllä, just näin. Go woke, go broke. Siihen tämä kaikki liittyy. Eli niissä, siinä vaiheessa, kun sitten paljon, joskus varsinkin 2007 ja siitä eteenpäin tutkin noita menestys- ja itsemisjuttuja, niin esimerkiksi tämä Napoleon Hill on tietysti se klassikko, eli Think and Grow Rich-kirja. Ja siinä on siis lueteltu ne keskeiset periaatteet, mitä maailman rikkaammat käyttää ja näin, niin yksi niistä oli accurate thinking. Eli se, että se on niin, siis tavallaan itsestäänselvä, mutta se pitää silti aina muistuttaa, että jos haluat menestyä missä tahansa asiassa, niin se ajattelun tarkkuus on tosi tärkeä, koska sä jos kuka tiedät, että meidän mieli ei aina ole ihan tarkkaa, että siellä on niitä kognitiivisia vinoomia, onko niitä tunnistettu periaatteessa jopa yli 100, mutta ainakin ehkä joku 50 tai enemmän semmoista niin kuin yleisempää. Ja niin kuin, että meidän keskustelut on yleensä täynnä argumentointivirheitä, siis ihan puhtaita virheitä. Ja. Niin sitten, mutta että jos sä haluat menestyä, niin sun vaan täytyy taistella niin kuin sitä vastaan ja tosiaan yrittää päästä siihen joskus epämiellyttäväänkin totuuteen ja tosiaan tarkkuuteen siinä. Niin sitten taas tämä woke tekee just päinvastoin. Että se oikein juhlii sitä, että mitä hullummin vedät niin kuin todellisuuden vastaisesti sen jotenkin agendan puolesta. Mutta että mitä se sellaisten tyyppien kanssa yrität tehdä bisnestä, niin sitten just se joku Silicon Valley Bank, niin ylläri, että menee konkurssiin. Ja sitten selviää, että joo, että ne on niin kuin lahjoittanut ihan hulluna, vaikka ne on ollut jotenkin ihan niin kuin balance sheetit ollut ihan miten sattuu, niin silti ne on lahjoittanut ihan hulluja summia johonkin mihille woke agendan edistämiseen jossain. Ihan niin kuin Suomikin lahjoittaa nyt ihan mitä vaan, kunhan se vaan niin kuin edistää sitä, että jotkut woke-tyypit jossain toisella puolella maapalloa saa ilmaista rahaa tai jotain. Joo, näin se käy. Mutta ihan mielenkiintoista kysyä, mitä sun terveystila nyt? Jos sä nyt kuitenkin nuorena sait sen. Joo, still alive, että et siinä tavallaan se johti just semmoiseen tosi voimakkaaseen niin kuin red pillantumiseen tai silmien avautumiseen sitten kaiken suhteen, koska ensin mä sain niin kuin astman parannettu ihan vaan, no luin joku 2004 tuli vastaan, ihan vaan siis Antti Heikkilä, puoskari Antti Heikkilän kirja, missä niin, se sanoo, että kaikki krooniset taudit on tulehdussairauksia, niihin liittyy krooninen tulehdus. Ja silleen, että okei, no mikä sitä kroonista tulehdusta aiheuttaa? No suomalaisessa ruokavaliossa ainakin se, että me vaan syödään niin paljon, kaikkea prosessoituu, tosi huono juttu. Ja hän luetteli erityisesti, että valkovehnää menee aika paljon, valkosokeri menee aika paljon. Tämmöistä ultraprosessoituu, ehkä rasvatonta maitoa menee joka paikkaan, ja sitten näitä tosi hirveän prosessoituja kasviöljyjä, siemenöljyjä. Niin ainakin koitin niitä vähentää. Sitten mä huomasin silleen, että hetkinen, että mun kaloreista tai ruoasta ylipäänsä, niin
varmaan yli puolet tulee niin kuin näistä, että sä olet apua. No, en mä niistä täysin luopumaan, mutta se, että mä vaan tiedostin ton asian ja rupesin etsimään muuta syömistä vähän enemmän, niin se riitti niin kuin astman poistamiseen. Niin tämmöisiä, kun on tosi nuorena jo kokenut, niin sitten on tullut vähän skeptiseksi silleen, että okei, että tällaiset tosi arvovaltaiset isot instituutiot ja periaatteessa koko tämä yhteiskunta voi... Virallinen suositus. Mm. Joo, siis ne voi niin kuin tosi rumasti ja rajusti valehella meille vuodesta toiseen. Ja sitten vaikka sä mitä evidenssiä esittäisit niille, että mullekin sitten aina monet tuli, että hei, jos sä oot parantunut tuosta astmasta tai sitten myöhemmin vaikka MS-taudistakin ja kaikki, oot sä jutellut lääkäritten kanssa? Mä olin aina silleen, että en ole jutellut enkä juttele, siis että olen yrittänyt pari kertaa. Ja, että kyllä kaikki, tossakin on se, että kaikki toimii niin paljon, siis sekä ihmiset että isommat kokonaisuudet niiden kannustimien kautta. Ja se virtahepo-olohuoneessa on se, että totta kai siellä esimerkiksi tietenkin, tai kaikkialla se, mitä Heikkeläkin aina puhuu, se suurteollisuuden raha vaan niin kuin vaikuttaa. Ja se ei ole kiinni siitä, että kun ne antaa jollekin lääkäriopiskelijoille niin kuin kyniä, että kielletään kynien antaminen, niin sitten antaa kumeja. Että jos se kannustin on siellä, jos se iso raha on siellä, ja se on valta on siellä, niin kyllä ne aina jotenkin sitä käyttää. Ja sitä varten ne on sitten innovatiivisia, ne keksii keinoja toimia siellä harmaalla alueella, ja ei sille voi mitään. Että niin kauan kuin meillä on sellainen lainsäädäntö, että me annetaan varmaan ainakin 10 miljardia vuodessa Kelan kautta niin kuin lääkeyhtiöille, niin kyllähän ne saa sen rahan, ja sitten ne käyttää sitä, ja that's it. Toki. Mutta mä en ole itse lääkäri, niin enkä tiedä MS-taudista niin paljon. Tiedän kyllä, mikä se on, mutta pystyykö siitä mukavasti parantumaan? Sitä mä en. No ei tietenkään. Eihän mistään. Sinua mietit, että eihän siitä pysty, mutta sä pystyt sun ruokavalion kautta tietenkin sitä sitten. Niin, tai siis mä sanoin sen vähän kieliposkessa. Siis kun eihän, joo, mulla on vaan se, niin kuin, no, kun mä oon kanssa sellainen, että mä niin kuin otan sen. Niin kuin, eli, vähän liiankin, mä oon liian totuudenmukainen välillä, että mä niin kuin ne pienimmätket hetkinen nyt. Niin, eihän siitä pysty. Niin, mä olin ymmärtänyt. Niin, mutta siis eihän mistään pysty. Eihän astmastakaan pysty, eikä... Ei. Mutta siis sä pitää sen kurissa sun ruokavalion kautta. No joo, miten vaan. Mutta siis, että länsimaisessa lääketieteessä on tosi voimakas se niin kuin tabu, että jos joku niin kuin oikeasti parantaa jotakin, niin se on kyllä heti puoskari. Että joo, eihän osaa, siis nehän ei osaa edes flunssaa parantaa. Niin tavallaan, että mitä en voi parantaa, mutta että syön näitä lääkkeitä koko loppuelämä. Ja mullekin tarjottiin sitä diiliä, sitä tyrkytettiin paljon, koska mulla on suvussa paljon lääkäreitä. Äiti, isoäiti, kaikki tämmöisiä, niin se tyrkytys oli tosi kovaa, niin ja iso siskokin ja kaikkea. Niin. Mutta sitten mä aina kysyn silleen, että parantaako nämä mut? Ei. Onko mitään säänsejä, että nämä lääkkeet parantaa mut? Ei. Onko näillä sivuvaikutuksia? On. Aika surkea diili. Niin, joo, on. Niin tavallaan, että mä haluan parantua tästä. No ei sit ole kukaan ikinä parantunut, no, mutta niin kuin, pitäisikö mun vaan niin kuin, pyrittää pöykaloita ja silleen odotella kivuliasta kuolemaa? Ja onhan tuolla maailmalla vaikka kuinka monet parantunut siitä. Esimerkiksi tämä lääkäri Terry Walsh, niin se on tehnyt ihan hulluna, siis se on rahoittanut lopulta tutkimuksiakin siitä, ja se on kirjoittanut monta kirjaa aiheesta, ja ne on ihan samoja juttuja, mihin mäkin uskon. Eli no, tietysti niin laadukkaampaa ruokaa ja kaikki muukin, mitä nykyään sanotaan biohakkeroinniksi, niin kyllähän se on vähän niin kuin, mä oon käyttänyt usein sitä vertausta, että jos tutkitaan niin kuin mäkkivariksia, niin päästään siihen tulokseen, että linnut ei osaa lentää. No joo, jos ne on syönyt mäkkiruokaa, niin ei ne osaa lentää tietenkään. Ja me ollaan syöty oikeasti mäkkiruokaa, siis ihan kirjaimellisesti. Eikä se normaali kotiruokakaan ole sen parempaa. Sekin on valkosokeri, valkovehnää ynnä muuta tämmöistä. Siis se voisi olla parempaa, mutta suunnilleen samaa. Niin ei me ei ole tutkittu ihan hirveän paljon, tai ei ole haluttu ihan hirveästi suunnata rahaa sellaiseen tutkimukseen, että mitä jos ihminen söisi aitoa ruokaa ja ei laittaisi niin kuin aurinkorasvaa, vaan nauttisi myös luonnonvalosta ja ynnä muita tämmöisiä asioita, niin mihin kaikki ihminen pystyisi. Ja kaikkihan tämmöiset krooniset taudit, niin mä en mitenkään usko siihen, että niitä kuuluisi olla. Mä en usko, että Jumala tai evoluutio tai ihan sama mihin uskoo, niin mä en usko, että mikään näistä ilmiöistä tai prosesseista olisi niin saakelin tyhmä, että se loisi sellaisen lopputuotteen, mikä vaan niin kuin menee rikki. Mm. Mä en usko pätkääkään siihen, että jos me palataan siihen luonnon tai Jumalan tai minkä ikinä suunnitelmaan, niin pakkohan meillä on olla kyky voida hyvin. Paitsi sitten, jos me niin kuin, muutetaan se ihan kaikki, muutetaan se ruokavalio ja ympäristö ja ihan kaikki niin kuin vaan niin kuin hajotetaan, niin kyllä se keho oikeasti hajoilee ja nämä on vain erilaisia oireita siitä. Ja sitten kun multakin kysytään, että no tiedetäänkö sitä nykyään, mistä MS-tauti johtuu, niin mä sanoin, että no siitä, että me tehdään kaikki väärin, niin sen diagnoosin nimi lopulta on. Että jos joka ikinen solu on täysin niin kuin, täynnä myrkkyjä ja aliravittu ja kaikki, mikään ei niin kuin, toimi,
niin kyllä se nyt jossain vaiheessa tulee joku diagnoosi, joku niistä 10 000 tai jotain, mitä nykyään on. Joo, se on ihan totta. Ja se paraneminen on totta kai, sanotaan, että joku MS-tautikin tai mikä tahansa tämmöinen, mitä pidemmälle, mitä pahemmaksi se ehtii edetä, niin totta kai sitä enemmän ja radikaalimpia asioita sitten täytyy tehdä oikein tai ottaa käyttöön edes mitä kaikki ihmejuttuja. Mutta siitä on tullut semmoinen, vähän semmoinen elinikäinen juttu mulle, että sitten aina haluan niin kuin oppia omasta terveydestä ja kehosta lisää. Mutta tässä viime vuosina sitten mun suurimmaksi terveysuhaksi tuli pakkopiikit, niin sit mä aloin suuntautua ehkä poliittisemmin jopa. En mä sitä aluksi ajattelut, että tämä on niin kuin jotain politiikkaa, mutta nyt sitten kun mukavat tyypit pyysi mukaan tuohon vapaa-ryhdyttämään, että okei, mä voin antaa nimeni siihen ihan samaan, en mä tee siellä mitään. Mutta sitten huomasin, että miten innoissaan ne muut on, niin sitten mä lopulta ihan viime viikkona olin silleen, että no, mäkin haluan auttaa tätä porukkaa jotenkin. Joo, se oli kyllä viimeinen niitti tähän kaikkeen munkin mielestä. Tämä koko korona-aika on ollut siis, aina kun mä rupean siitä puhumaan, niin rupeeni järsyttämään jo koko aihekin, että en ole moista kokenut, enkä halua uudestaan kokea, mutta ei tästä tule paranemaan, pahenee vaan, jos annetaan tämän jatkoa näin. Että mulle kaikkein tärkeintä on itsemääräämisoikeus ja jokaisella on vapaus tehdä mitä haluaa. Jos halusit mennä ottaa rokotteen, niin oot vapaa siihen, en mä niinku ketään estä. Mutta se, että mun mielestä sitä tietoa puolesta ja vastaan, sitä ei ollut. Ei ollut kuin puolesta. Et se oli, mikä mun mielestä tässä oli todella suuri virhe. Painostus oli toinen. Todella törkeätä psykologista painostusta, aivan käsittämätöntä psykologista painostusta, mikä kanssa laittoi mut niinku todella raivostumaan täällä, että kuinka ihmisiä vietiin kuin litran mittaan. Ja vielä se on varmaan, niin kuin, voin kuvitella, että jos olisi päässyt olen sun mielen sisällä silloin, kun toi koko hullutus alkoi, että sä oot kyllä totta kai tunnistanut sitten ammattilaisena heti kaikki tommoset erilaiset manipulaatiomuodot, mitä siinä on tehty. No joo, mutta hei, kyllä mäkin silloin, kun korona tuli, niin mäkin olin, niin kuin, että apua, mikä tämä on, nyt ollaan varovaisesti. Mä muistan, mä sanoin mun miehellekin, että nyt sun pitää olla kaupassa tosi varovainen, niin peset kädet. Ja olin mäkin alussa. Mä olin alussa sellainen, niin kuin, että hei, nyt täytyy katsoa, mikä tämä on. Että en mäkään ihan alussa tajunnut, että hei, että tämähän on ihan vaan niin kuin tämmöinen operaatio, mikä nyt on järjestetty, vai miksi sitä nyt kutsuu, en osaa sanoa. Mutta mä en ihan alussa sitä ollut, mutta mä sanoin alussa mun miehelle, ihan alussa, mä sanoin, että jos tähän tulee rokote, niin sitten on jotain todella pahasti vialla. Että sit tämä ei ole enää, että nyt on, että sit niin kuin ihan hälytyskerros rupeaa mulla heti soimaan. Ja niihin siihen tuli aika äkkiä sitten se rokote, mä tähän. Että mä en muista, milloin mä heräsin, varmaan 3-4 kuukauden sisään siitä, kun tämä alkoi. Että mä rupesin heräilemään, että nyt ei ole kaikki kohdillaan. Että nyt rupesin katsoa, että että kyllä mullakin siinä, että heti kun se alkoi, niin ei, kyllä mäkin olin sillä tavalla, että nyt ollaan varovaisia, katsotaan mikä tämä on, pysytään enemmän kotona, ei mennä hirveästi minnekään. Että kyllä mä alussa olin kanssa sitä joukkoa enemmän, mutta sitten rupesin kyllä heräilemään onneksi aika nopeasti siitä. Ja sitten monesti monet jotkut kysyvät, että no, miksi et saisi ostaa rokotetta ottanut, ja tällainen on mulla montakin syytä siihen, miksi mä en sitä ottanut. Mutta sitten yksi oli että pystyin käyttämään tätä mun kehon kielen asiantuntijuutta, niin oli se yksi pelkeä itsehaastattelu, oli kyllä semmoinen. Niin mä olin sillä aikaa, että just jo, että tutkittu ja turvallinen majäs, että niin kuin, ei todellakaan, että kehon kieli niin kuin huusi ihan muuta, viestitti ihan muuta kuin mitä suusta tuli sanoja, että ja se oli mulla kanssa semmoinen yksi syy. Mulla on monta syytä, miksi mä en ottanut. Mun kotilääkärini ei sitä minulle kyllä niin suositellut, koska mulla on riski noihin veritulppiin, niin se sanoo, että siinä on veritulppariski, älä ota. Se oli aika helppo sitten olla. Ja sitten mulla on aina se, kun tulee joku uusi rokote, niin mä haluan vähän katsoa, että mihin se johtaa. Että mä en noita uusia rokotteita ole ottanut. Mä en ota influenssarokotteita, en ole ikinä ottanut. Enkä niin mitään uusia, mitä tulee, en mä niitä ota. Että mä koen, että mä tarvitsen niitä. Että mä ymmärrän ihmisiä, jotka kokee, siinähän ottaa, ei siinä mitään, ei se ole multa pois eikä mulle mitään lisää, mutta mä vaan toivoisin, että tätä tietoisuutta haitoista ja hyödyistä olisi oikeasti rehellisesti puhuttu alusta asti. Ja nythän kaikki tietää, että eihän ne toimi, ne koronarokotteet. Ei toimi. Ja se, että sen sanoo, niin mä en ymmärrä, miten siitä ihmiset suuttuu. Toki mä ymmärrän, miksi se suuttuu, koska jotkut kokee, että heitä on nyt
huijattu tässä asiassa. Niin totta kai sä silloin suutut ja sun reaktio on se. Mutta se, että jotkut vielä jaksaa väittää, inttää vastaan, että ne toimii. Niin. Mutta sitten taas tullaan taas tähän, että ihmisen on vaikea myöntää olevansa väärässä. Äärimmäisen vaikeaa. Joo, ja nythän sitä on Suomessa alkanut sitä myöntämistä tapahtumaan. Eli, no hyvä, että sielläkin heräillään. Täällä meidän on jo alettu kanssa jo vähän pitää. Täällähän ei enää ole sitä boostereita ei enää ottanut, mä en tiedä, oliko se 10% vai jotain. Ja nyt mä en osaa sanoa, että oliko se kolmas, oliko se toinen boosteri, ja sitä ei ole kai täällä paljon kukaan ottanut. Mä en muista, että miten se toisen, ensimmäisen boosterin kanssa oli, en ole niin seurannut noita tilastoja. Ja täällähän ensin porukka oli kyllä, että miksi mä ottaisin. Että täällä oli joku 40% oli vaan, että niin kuin ehkä ottaa tai ei jota. Niin oli täälläkin, joo. Mutta sitten toi painostus, toi median rummutus, joo, se syyllistäminen, niin se näki, mitä se tekee ihmiselle. Se on justiin se, että 20% suunnilleen noi, täällä ei se rokotuskattavuus ei ole niin korkea kuin Suomessa, täällä Sveitsissä ollut. Mutta kuitenkin, niin se noin 20% sääntö päti tässäkin. Joo. Siis mä olin unohtanut ton ihan kokonaan, mutta joo. Nyt mä muistan, siis 2020 vuonna täällä Suomessa, niin mä näin jotain, vähän niin kuin gallupejakin tai kyselyitä jossain lehdissäkin, niin se oli hyvin kuitenkin aika pieni prosentti, ja jotka sanoo, että ne ensi vuonna sitten aikoo ottaa sen piikin. Ja se oli kaikkein aika isoin kampanja, mitä varmaan koko maailman kaikkeudessa on ollut. Ja se toimi, ja se oli jotenkin niin uskomatonta, että se toimi, mutta se on just niin kuin, että tota propagandaa, massojen hallintaa, sitä on kehitetty 200 vuotta, ja se toimi jo 30-luvulla Saksassa aika hyvin, ja se on sen jälkeen kehittynyt vielä ilmeisesti aika paljon. Joo, ja sitten just kaikki, kun ne meni semmoiseen hurmokseen, että kaiken maailman TikTok-videot sairaanhoitajat tuolla laittoi, ja mä olin sellainen, että miettikää nyt maalaisjärjellä, että meillä on tappava tauti täällä, joka riehuu. Ja te tanssitte. Teillä on aikaa kaiken maailman tanssikuvioihin ja videoiden tekemiseen. Mä oon tehnyt paljon, siis mä oon aikoinaan tehnyt mallintoita. Mä tiedän, kuinka paljon yhden videon tekemiseen, että se oikeasti kaikki on niin kuin NS-täydellisessä tai toimii, niin menee tosi kauan aikaa. Niin niille, joilla on tappava tauti tuolla sairaalassa, niin ne pistää siellä tanssiksi. Niin kun tätä maalaisjärjellä, jos silloin ihmiset ajattelee, niin eihän something's not add up. Ei vaan niin kuin, joku tässä mättää. Et mä ihmettelen, että ihmiset ei kyseenalaistanut tätä enemmän. Joo. Mä muistan, kun silloin 2020 vuonna jo aika alussa, tai silloin sanotaan, no keväällä, rupesi tulemaan maailmalta just nettiin erinäisiä juttuja, mitkä lähti viralliseksi ja sitten ne poistui tosi nopeasti. Joo. Eli esimerkiksi joku jossain Saksassa jotenkin onnistui sniikkaamaan jonkun kameran kanssa johonkin sairaalaan, kun siellä Saksassakin väitettiin, että on aivan kriisissä, että täällä on niinku ruumita täynnä kaikki paikat ja et ihan täynnä sairaalat, ja ne oli tyhjänä. Just. Ja, et siitä tuollaisia alkoi tulla ympäri maailmaa, mutta sitten lopulta niitä ei tavallaan tarvinnut edes peitellä sitä enää, että sitten vaan tanssatteli siellä, kun ei ollut mitään tekemistä. Mutta se hype oli vaan niin kovaa, että Jos oikeasti olisi ollut tappava tauti, ei kukaan tanssisi. Ei kukaan. Sairaaloissa ainakaan. Toi on vähän niin kuin maailmanlaajuinen go woke. Se oli koko maailmanlaajuinen kyllä. Että niin kuin, ja mikä on tosi sääli, että olisi ollut tosi mahtavaa, että olisi, jos joku maa ei olisi lähtenyt siihen ollenkaan. Ja sitten verrataan, mutta tietenkin siinä pitää sitä miettiä, me kaikki tietenkin on eri rotuisia ihmisiä ja niin, että ja eri olosuhteissa, missä sä elät ja tälle, että mutta et olisi vähän nähnyt, pystynyt katsoa sitä eroa, sen maan eroa. Nythän huomaa, että Afrikan maissahan koronaa nyt ei ole, ja sehän on ollut vähiten rokotettu. Siellähän kuolleisuutta. Joo, mä jostain sieltä Worldometer-sivulta jossain kohtaa sitten vertailin, että missä on pienimmät piikitysprosentit, niin ne oli yleensä enimmäkseen jotain Afrikan maita, ja monissa ne oli ihan siis, että jotain ensimmäistä piikkiä on ihan pieni kourallinen ottanut, ja sitten se on jäänyt koko homma siihen, ja sitten se koko koronatilasto on koko ajan näyttänyt ihan niin kuin vaan, että ei paljon mitään, tai aluksi joku pieni tämmöinen näin, mutta se, että ei se ole juuri kukaan oikein kuollut edes, ja silleen. Ja sekin oli mielenkiintoista tälle, kun mennään tänne foliohattulinjalle, että siellä
jotkut presidentit lähti just ihan eri linjalle, että ne oli siltä, me ei oteta tota WHO-piikkiä, koska Afrikassa ilmeisesti mailla on huonoja kokemuksia WHOsta muutenkin. Joo, Gatesista on siellä aika paljon huonoja kokemuksia kyllä. Joo. Ja sit ne just esimerkiksi se, niin muutamien maiden pressat oli silleen, että me annetaan tätä Artemisia-annua tähän tota, perinteistä niin yrttijutskaa kansalaisen milmi. Ja sitten just niitä presidenttejä sattui sitten kuolemaan myös. Okei. Okay. No sekin, no just näin. Joo, ja sitten tietenkin nehän tuomittiin ihan täysin. Ruotsihan kanssa, silloin kun Ruotsihan lähti eri linjalle alussa ihan eri linjalle, niin sehän joo. kanssa totaalisesti niin kuin dissattiin ja tuomittiin. Joo, ja sitten osittain myös. Ruotsi olisi pysynyt sillä linjalla, koska siinä olisi ollut tosi hyvä sitten vertauskohde Tanskaan ja Suomeen ja Norjan. Joo, ja kyllä. Joo, ja kyllähän se, niin kuin silloin se puhe oli just sitä, että ihan hirveästi kyllä kauhisteltiin sitä Ruotsin linjaa, ja nyt sitten nähdään, että väkilukuun suhteutettuna, niin ei siellä nyt ainakaan missään nimessä huonommin mennyt, ja kokonaisuutta kun katsoo, niin tyyli, että me ollaan velkannut joku 40 miljardia samaan aikaan, kun ne ei ollenkaan. Joo. Ja sitten jos katsoo sitä kokonaiskuolleisuutta, oliko se nyt parinkymmenen vuoden ajalta, niin ei siinä sitten siihen verrattunahan ei ollut hirveästi mitään eroja. Ja sitten tuossa tietenkin noissa koronakuolemissa, kun kaikki merkattiin koronakuolemiksi, mä en tiedä miten Ruotsissa se tehtiin, mutta kun täällä ainakin tiedän, että niin sairaalat sai rahaa siitä, että se oli koronakuolema. Niin täällä mielellään laitettiin ne koronakuolemiksi, koska sairaala sai siitä rahaa. Joo, täällä Suomessa se ei ilmeisesti mennyt suoraan sillä lailla, mutta eri hyvinvointialueet ja tällaiset sai kyllä niin kuin koronatukia, ja kyllä nyt varmaan niin kuin jonkinlaisessa suhteessa on siihen ollut. Tai siis sanotaan, että jos, vaikka se ei olisi suoraan liittyen vaikka opintojen läpimenemiseen, mutta jos mä saan, jos vaikka iskä antaisi mulle tukea siitä, että mä opiskelen hyvin, niin kyllä se varmaan kannustaisi opiskelemaan vähän paremmin, vaikka sitä ei olisi tarkkaan määritelty, niin jotenkin niin. Semmoinen, siis tuntuu, että se, niin kuin säkin olet puhunut tuosta uhriutumisesta, niin sitten voisi sanoa tällä, että kaiken maailman kunnat ja hyvinvointialueet, niin ne on päässyt kyllä sitten kilpailemaan massauhriutumisessa, että kenellä menee huonoiten koronan takia, niin, koska korona, niin sitten yhtäkkiä kaikkien kuntien taloudet kääntyykin eka kertaa vuosikymmeneen niin kuin plussan puolelle, kun sieltä vaan tuli tukea, koska meillä on hirveä korona, nykyään sulla menee huonosti. Niin. Siis niin paljon vääryyttä tähän koko asiaan liittyy, ja se pitäisi tutkia, mutta mä pahoin pelkään, että sekin kaikki tämä vaan rakastaan maton alle, että mitä siitä nyt enää, se on jo mennyt. Että kun tähän liittyy niin monta juttua, niin paljon väärinkäytöksiä, ja ihmisyyttä vastaan myös on toimittu todella törkeästi meidän itsemääräämisoikeutta kaikkea, mutta jotenkin tuntuu vaan, että se on jo, ei sitä enää puhua, antaa mennä. Et jotenkin tuntuu tosi pahalta, varsinkin niitä kohtaan, jotka on saanut rokotteista haittoja ja yrityksiä kohtaan myös, jotka on menettänyt toimeentulonsa näitä ihmisiä kohtaan, niin tämä on todella törkeää. Tämä pitäisi mun mielestä perinjuurin tutkia. Ja nyt vaalien alla täällä Suomessa jotkut asiantuntijat, jotka on itsekin ollut siinä psykoosissa aikana, niin on alkanut tulla ulos. Ja mun mielestä THL:n pääjohtaja Markku Tervahauta taisi sanoa, että vaatii niin kuin perinpohjaista selvitystä. Kyllä, juuri näin. Perinpohjaista selvitystä. Kyllä, samaa mieltä. Ja Asko Järvinen teki jonkun ulostulon ja tälleen. Ja sitten toi Antti Launonen on nyt tehnyt, tämä suomalainen tubettaja, niistä tosi hauskoja videoita, missä se käy läpi, mitä ne nyt sanoo niissä lehdissä tai missä ikinä ohjelmissa. Ja sitten liittää siihen, että tavallaan mitä sanottiin aikanaan. Että mä oon jotain katsonut hänen videoita, tykkään kyllä joo. Täytyy katsoa vähän enemmän. Joo, siis nämä viimeaikaiset on ollut kyllä ihan mahtavia. Okay. Justakin kun Asko Järvinen sanoo, mikä se on infektiotieteen ylilääkäri Hussilla tai jotain, niin selittää just tälle, että no, se koronapassi varmaankin sitten perustui tämmöiseen toiveeseen siitä, että se tartuntoja. Ja sitten Launonen keskeyttää sen, että perustui toiveeseen. Niin toiveeseen, siis mihin toiveeseen? Ei hyvänen aika tällä pohjalla.
Joo, niin, ja sitten tämä kertoo, hei, me eletään pellemaailmassa. Mutta joo, tässä on se, että tässä on ihmisten hengestä kyse, niin tämä ei ole niin hyvä. Ja sitten se jatkaa se Asko, että jotenkin tälle, että siinä vaiheessa, kun se koronapassi tuli voimaan, niin siinä vaiheessa jo tiedettiin, että se antaa vaan tartuntoja vastaan 50% suojan muutaman kuukauden ajan, ja sitten se suoja laskee nollaan. Ja silti te toitte sen läpi. Niin, tai, just, juuri näin. Ja tai just, että se sanoi hyvin se Launonen, että jos kerran te olette alusta, te asiantuntijat, jos te olette alusta asti tiennyt, että se ei varsinkaan, että se ehkä vähän suojaa sitä vakavaa tautimuotoa vastaan, mutta ei ainakaan ihan hirveästi kyllä vähennä noita tartuntoja, niin jos te olette alusta asti sen tiennyt, niin mistä sitten media on saanut tietonsa, kun ne joka ikinen päivä rummutti sitä, että 94% teho, 96% teho, 100% teho, 110% teho. Että koska, ei, no joo, että asiantuntijoitahan niissäkin lehtijutuissa haastateltiin. Niitä, no joo, sana asiantuntija on kyllä jo niin kärsinyt semmoisen inflaatio, että mä en ainakaan, jos lukee asiantuntija, niin sitten ainakaan todellakin laitan mun kyseenalaista ja lasit päähän, että mikäs asiantuntija tämä tämmöinen on. Joo, ja sitten tarvitaan nimenomaan näitä, joilla tässä virallisessa rakenteessa on se asiantuntijastatus, eli ihan sama jengi. Joo. Mutta se on mun mielestä, kaikki nämä asiat on just sellaisia, että näistä voisi olla tosi hajalla, niin kuin koko tästä yhteiskuntajutusta, mutta samaan aikaan mä koen vähän niin kuin, että kun aikanaan on puhunut tietysti hyvin paljon noiden terveys- ja hyvinvointijuttien puolesta, ja on tuntunut epätoiviselle se, että kun toi medikalisaatio vaan kasvaa ja pahoinvointi vaan lisääntyy, että mikä tässä auttaa, niin sitten se on toisaalta sille, että no, mitä huonommaksi nämä jutut menee, niin sitä enemmän se sataa vaikka mun laariin, jos mä oon vaikka joku hyvinvointikirjailija ja tälleen. Niin sama juttu vähän tässä, että mitä hullummaksi maailma menee niin kuin kaikissa näissä asioissa, just silleen, niin sitä huikeampia tyyppejä astuu esiin, ja sitten ne pystyy löytämään toisiaan, ja sitä parempi fiilis siinä vaan on. Niin kuin nytkin joku sanoi täällä, että hyvä haastis, niin jos maailmassa ei olisi asiat näin hullusti, niin ei me oltaisi välttämättä edes kuultu toisistamme, ei me käytäisi tämmöisiä keskusteluita. No ei. Mä olenkin nämä kommentit pois päältä. Okei. Okay. Joo. Juuri näin. Joo, joku sanoi, että Olli, anna Saarallekin puheenvuoro. No, yritän väliin. Joo. Ei, tämä on oikein mielenkiintoista kuunnella. Ja, niin, tosi kiva nähdä näin livenä. Siis, no livenä niin, ruudun välityksellä kuitenkin. Joo. Eli, jos tulee Suomeen, niin sitten täytyy katsoa, jos joku tuommoinen tilaisuus tai joku järjestetään, missä nähtäisiin niin kuin enemmän meitä, jotka ajattelee tällä tavalla. Joo, todellakin. Siinä on nyt tässä hullussa ajassa, siinä on niin huikea fiilis, kun tosiaan tapaa semmoisella porukalla. Tuossakin meillä on ensi viikon sunnuntaina sitten Vapaudenliiton vaalivalvoja sitten tuolla jossain Hesassa, niin mäkin olen ilmoittautunut sinne, koska mä haluan kokea sen energian. Oli se vaalitulos mikä tahansa, mutta niin moni on niin paljon laittanut peliin ja niin hereillä ajassa, jossa moni on niin unessa, niin sitten kun pari sataa sellaista tulee samaan paikkaan, niin mä haluan kokea sen. Joo, mä ymmärrän. Et kuuluu, että joku ajattelee vähän samalla lailla kuin minä. Mulla on vähän sama, että aika harvoin tulee sellainen fiilis, että hei, täällä on muitakin, jotka ajattelee kuin minä. Niin sääli, etten pääse silloin Suomeen. Koska se on nyt tulevana. Tulevana viikonloppunahan se on nyt. Niin, täällä on jo ennakkoäänestys. Täällä on mennyt jo se. Niin, katsos, nyt menee maanantaisi. Joo. Täällä meni se. Oli viime viikolla, kävin teitä äänestämässä. Oli vaalit. Oli muutama päivä. Oliko se nyt tiistaista lauantaihin? Ja se oli todellakin aina muutama tunti päivässä. Me käytiin muistaakseni mieheni kanssa torstaina äänestämässä. Torstai-iltana käytiin äänestämässä. Että just meni 7:00 kiidoltiin siellä joskus 7 jälkeen 7:30. Just kerettiin. Kun mulla oli lauantai-seminaari, oma kehokielen seminaari, niin sitten lauantaina päässyt. Niin mentiin sitten torstai-iltana. Ja mä oon niin ennen ajatellut sille vähän normaalimpana maailman aikana. Ja niin yleensäkin näissä vapaus- ja tämmöisissä libertaaripiireissä on ajateltu, että ei äänestäminen ole niin hirveän järkevää ihan senkin takia, että sulla... mutta sitten nyt siitä on tullut semmoinen, niin kuin, tai mä koen, että mä oon enemmän, jos mä äänestän, tai oon jopa ainakin näin, niin mä oon osana semmoista sosiaalista
ilmiötä ja kansanliikettä ja semmoista niin kuin energeettistä ja symbolista juttua, millä joo. onkin koko luokkansa isompi merkitys silleen kokonaisuudessaan. Että se merkitys joo. ei ole niin, siis se on osittain konkreettinen, mutta se on vielä enemmän niin kuin abstrakti. Että et se on semmoinen niin kuin kulttuurissa mukana oleva. Joo, tavallaan joo, ymmärrän, mistä sä lähdet. Se on, niin kuin se on niin kuin kaunis ele, jonka kaikki ymmärtää. Tai jotain. Joo, niin, niin. Ja sitten, että sä oot mukana. Joo, vai siis vaikuttamassa toivottavasti niin Vapaudenliitto saa ääniä, eipä sitten oikeasti vaikuttaa, mutta mulla itselläni on vähän ambivalentti olo ollut tuota äänestämistä kohtaan, että kun mä aloitan mun kirjankin sillä, että jos me annettaisiin äänestää, niin, tai jos äänestämisellä voisi vaikuttaa, me ei annettaisi äänestää. Ja mä itse olen hyvin pitkälle sitä mieltä, että, niin, että mä en tuohon edustukselliseen demokratiaan usko enää ollenkaan, se on tullut aivan täysin tiensä päähän. Että sama, jep. Et suora demokratia on se, mihin pitäisi mun mielestä pyrkiä enimmäkseen, mutta mä myös olen sitä mieltä, että suora demokratiakin, siinä on omat haasteensa, mikään ei ole täydellistä demokratiaa. Ja niin kaikki lähti siitä, että ylipäätänsä sitä puhdistamisesta, minkä mä sanoin, koska kaikki on mädätetty, media, pitäisi olla oikeasti puolueeton media. Mikä media ei ole puolueeton, sen mä ymmärrän kanssa, mutta ei saa kaksi kilpailevaa mediaa. Toinen rummuttaa sitä vaikka sitä vihervasemmistolinjaa ja toinen sitä enemmän sitä oikeistolinjaa, mutta kaksi, niin kuin yksi Yle ainoastaan, niin ei, se ei toimi. Se pitäisi olla vähintään kaksi semmoista mediaa, jotka yrittäisi puolueettomuuteen, mutta niin näinhän ei ole. Ei ole. Ja sitten tietenkin, jos sulle tulee vaan tiettyä tietoa, niin sitten niin suora äänestys on sitten se, että sä oot vaan sen yhden tiedon varossa, niin miten sä sitten voit tietää, mitä sä äänestät. Sä äänestät sillä lailla, kun media kertoo sulle, miten sen pitää äänestää. Eli ja siinä on haasteensa. Joo, ja musta tuntuu, että moni Vapaudenliitossa ajattelee just silleen, että vaikka demokratia saataisiin toimimaan miten hyvin ja suoraan ja kaikkea, niin silti tietyllä tavalla metatasolla kaikista isoin perusongelma, ainakin mun mielestä, on se, että yksityisistä asioista tehdään väkisi yhteisiä. Joo. No se on totta kanssa. Kyllä, juuri näin. Et mitä, että niin kuin Ossi Tiihonen puheenjohtaja sanoi jossain, missä oltiin puhumassa just, että se päätöksentekovalta ihmisen asioihin olisi tietenkin hyvä olla mahdollisimman lähellä ihmistä, vähän niin kuin siellä Sveitsissä, että sitä on silleen hajautettu paikallisemmin. Ja kaikkein paras olisi, että se olisi ihmisellä itsellään. Ja, niin toki näin, joo. Mutta Sveitsissä tämä toimii mun mielestä, mikään ei ole täydellinen, mutta mä kyllä tykkään ihan tästä Sveitsin mallista. Et mun mielestä täällä pystyy kyläläiset vaikuttaa kylän asioihin, sit sä pystyt vaikuttaa sun oman kantonin asioihin, ja sit sä pystyt vaikuttaa koko Sveitsin asioihin. Et täällä lähdetään sieltä ruohonjuuritasolta, mikä on aivan loistavaa. Ja niin se pitäisi ollakin, koska silloin sulla on sellainen olo, että sä oot mukana ja sä pystyt vaikuttaa. Ja sitten sä pystyt vaikuttaa siihen sun omaan hyvinvointiin, et jos sun kylä toimii tietyllä tavalla. Tietenkin se on taas demokratia, että mikä se sun mielestä on se hyvä tapa toimia, mutta niin kuitenkin sulla on enemmän mahdollisuuksia. Ja täällähän, mistä mä tykkään Sveitsissä, on se, että täällä vaaditaan yksilöltä paljon. Eli niin sun pitää ottaa vastuu sun omasta elämästä. Eli täällä ei ole mitään sosiaalitukiturvia. Okei, se on taas kanssa, että täällä on sitä aika rankkaa, jos tiput siitä yhteiskunnasta, että sitten niin just kaikki työnhaku, niin täällä tosiaan, jos jäät työttömäksi, niin oliko se 3 työhakemusta viikossa pitää lähettää ja kirjoittaa, ja mä en muista monta haastattelua kuukaudessa, että sä saat sen rahan ylipäätänsä. Täällä pitää oikeasti sitten tehdä töitä, että sä haet töitä sen eteen. Mutta täällä on se, mutta sitten täällä on myös toi koulumaailma, täällä on aika rankka lapsille, mun mielestä ne vaatii lapsilta vähän liikaa, liian varhaisessa vaiheessa pitää tietää, mihin mennä, ja että niin kaikessa on hyvät ja huonot puolensa. Mutta mä ehdottomasti kyllä kannatan enemmän. Mä en voi sietää valtion holhoamista ja holhoista. En kumpaakaan. Siis, niin kuin alussa puhuttiin, että vapaus yksilölle ja omista teoista seuraamukset kantaa niistä vastuunsa. Mutta se ylipäätänsä, että sä pystyt itse vaikuttamaan omaan elämään ja sä otat itse omasta elämästä, sä oot oman elämäsi herra. Niin sitä mä toivoisin, mä en Suomen
holhoamista en ymmärrä. Eli tännehän ei maa- ja maahanmuuttajien holhoamista en ymmärrä myöskään. Että tänne kun tulee maahanmuuttajia, ne tulee tekemään tänne töitä, piste. Että. Yep. Joo, siis mä oon pitkään, tai siitä asti kun on alkanut tulla paljon tota maahanmuuttoilmiöä, mä jotenkin tälleen tämmöisenä just niin vapaususkovaisena jotenkin ihmetellyt sitä koko juttua, että mulle on niin itsestään selvää, että tietenkin ihmisillä pitäisi olla mahdollisimman rajaton liikkumisvapaus, siis totta kai eri asia, jos alkaa aiheuttaa hirveästi harmia, niin silloinhan sitä nyt kuuluukin vähän rajoittaa, mutta just, että niin, siis ei tarvitse miettiä, että kuka tänne saa tulla ja kuka ei, mutta jos vaan ei kukaan voi tulla tänne ilmaisen rahan perässä, niin koko ongelma on. Juuri näin. Joo. Onko Italia muuttanut jotenkin silleen, että ne ei tue, niin kuin, että se on 0 euroa. Jos Suomessa saa 2200 euroa keskimäärin, jos vaan tulee tänne, niin Italiassa on 0 euroa. Mä näin jonkun semmoisen tilaston. Varmaan on muuttunut. Mä en osaa tuolta kantaa, mä muistan. Muistaakseni mäkin jotain tuommoista nähnyt, että ne on lopettanut kokonaan se antamisen. Ja niin se pitäisi ollakin, koska niin ei Suomi voi olla mikään koko maailman sosiaalitoimisto tai terveystoimisto palveluita tarjota kaikille. Ei hyvänen aika. Et siis Suomi suomalaiselle ja siis mielellään mä otan eri maista ihmisiä tekemään töitä, rakentamaan yhteiskuntaa yhdessä. Mutta sitten tietty on tietenkin se, että todella täysin eri kulttuureista olevat ihmiset, kuinka hyvin ne tulee toimeen, niin kyllähän se tietenkin siinä tulee haasteita. Onhan se täällä Sveitsissäkin ollut nähtävissä, että siinä on haasteita. Mutta kuitenkin täällä integroidutaan tosi, täällä vaaditaan, että lapset integroituu tosi 4-vuotiaasta lähtien. Sitten on pakollinen kindergarten 2 vuotta. Eli sä opit sen kielen ja kulttuurin ja taidon. Eikä täällä Sveitsi mukaudu. Täällä, niin kuin Suomessa on nyt, eikö se ole vaalipaneeli nyt joskus arabiaksi vai somaliaksi vai mitä nyt on? Ei tulisi kuulla päänä täällä, niin kuin, ei tulisi tapahtua. Ei tulisi. Tämä on Sveitsi. Täällä puhutaan niitä Sveitsin virallisia kieliä. Ja riippuu kantonista, mikä se on. Onko se sitten Saksa, Ranska, Italia tai Retro-Romania. Mutta kuitenkin niitä puhutaan. Ei muuta. Ei täällä puhuta edes englantia. Okay. Muuta kuin tietyissä tilanteissa, mutta harvemmin. Että tämä on Sveitsi. Ja tämä on sveitsiläisille. Ja niinhän se pitäisi ollakin. Ja minä, joka on täällä maahanmuuttaja, mun pitää täällä mukautua maassa maan tavalla, kunnioittaa tämän maan tapoja. Ja niinhän mä teen. Ja toki mulla on suomalaisia traditioita ja kulttuureita täällä mun kotona. Mutta en mä vaadi, että täällä mun kylässä nyt ruvetaan pitämään juhannusta, koska mä haluaisin. Niin, että se menee niin kuin Suomessa väärin, todella väärään, että Suomi niin kuin mukautuu niin maahanmuuttajien. Toistepäin se pitää olla. Joo, itsestäänselvyyksiä, mutta ei tuollaista. Niin on, mutta kun ei tämä ole. Siis mitä mä sanon? Sitten mä oon huvittaa tosi paljon, että tosi monesti mä pistän Twitteriinkin ihan itsestäänselvyyksiä, täysin. Ja sitten ne onkin jotain maata mullistavaa ja mitä kaikkea. Sitten mä oon joku rasisti ja fasisti ja mikä lie. Ja siis oikeesti. No, tähän on tultu. Pelle maailma. Taas tullaan tähän. Jep. Täällä chatissa hirveästi kysellään Laurasta. Ja, joo, siis aivan ihana, että kysytty mun ihanasta upeasta siskosta. Niin teidän pitää kysyä niitä Lauralta. Eli mä en pysty puhumaan, en halua puhua siskoni, ensinnäkään en halua, mutta en edes pysty puhumaan siskoni suulla. Että niin mä en voi mihinkään. En mä voi tietää, miten mun siskoni ajattelee näistä tietyistä asioista. Vaikka tietäisinkin, niin mä haluan, että se tulee Lauran suusta, eikä mun. Ja niin siihen mä sanon, että kysykää Lauralta. Joo, ja sitten onko tämä Saara Lauran sisko, niin sitten mä vastasin, että niin kuin identiteetiltään, niin, koska tässä nyt haetaan sulle vähän niin kuin identiteettiä, että onko sun identiteetti Lauran sisko, niin sitten mä vastasin, että hyökkäyshelikopteri. Joo, just näin. Joo, mä olen Lauran sisko, mä aina sanoisin, että olen Lauran sisko, ja meissä on paljon samaa, mutta meissä on myös paljon eri asioita. Me ajatellaan asioista eri lailla, me ajatellaan asioista myös samalla lailla, mutta hyvin paljon myös eri lailla. Ja meillä on keskenäinen kunnioitus toistemme mielipiteitä kohtaan, että ja me olemme henkilöinä erilaisia, että
Ja jopa monet sanoo, että me näytetään niin samanlaiselta, mutta kuitenkin meillä on sillä, että Laura on ihan isän näköinen ja mä oon ihan äidin näköinen. Ja mä oon taas isän luonteinen ja Laura on äidin luonteinen. Eli me ollaan hyvin erilaisia ihmisiä loppujen lopuksi kuitenkin, vaikka onkin paljon samaa. Mä haluan vähän vielä kauhistella tälle yhdessä, mitä Amerikassa tapahtui. Kun se oli niin jännä, mä muistan, kun oli ne 2016 pressavaalit ja se Trumpilla ei pitänyt olla mitään mahdollisuuksia, mutta sitten se pääskin läpi. Ja monet tämmöiset vapauskeneen tyypitkin, jotka oli silleen, että pysykää, älkää äänestäkö ja tälle, niin sitten nekin alkoi olla silleen, että ei vitsi, että jos toi Hillary pääsee valtaan, niin meidät kaikki sensuroidaan kohta. No Trumpi voitti, ne sai 4 vuotta lisää aikaa. Nythän ne on hirveän monet tällaiset radikaalit, on sitten sen jälkeen kyllä sensuroitu pois vaikka mistä. Ja. Mutta sitten seuraavat vaalit, se oli niin jännä. Suomessakin media ehti jo julistaa Trumpin voittaneeksi, se oli niin selkeä. Ja sitten yhtäkkiä löytyy ääniä sieltä täältä, siis kaikki tämmöistä ihan outoa. Niin kuin on se, mikä se on se, nyt en muista mikä law se on, mutta siis tämä, että jos sulla on hirveä kasa jotain äänestyslippuja, jossa on numeroita jotenkin, tai mitä ikinä, mitä vaan numeroita, niin silloin se on selvää, että niinku ykkösiä esiintyy enemmän kuin kakkosia, tälleen, ihan vaan sieltäkin, että silleen numero toimii, niin sitten siitä sä niinku tunnistat, jos joku huijaa vaikka veroilmoituksessa. Se Bedfordin law. Benford's law, joo, just näin. Niin sitten yhtäkkiä vaan löytyy niinku jotain ihan omituisia numeroita jostain, ja sitten onhan niitä ollut sitten just 2000 Mules-dokumenttikin ja kaikki, mutta mä muistan, kun mä seurasin paljon kaikenlaista mediaa silloin. Mun alkoi vaan, oli muitakin hommia, mutta ihan hirveästi alkoi kiinnostaa noi koko pressavaalit ennen ja jälkeen sitä koko juttu. Niin se oli niinku ihan selkeä homma, se sanotaan nyt suoraan, tai no tämä menee YouTubeen, niin sanotaan vaikka V-A-L-I, Bill PPI, miten tämä sanoo. Ja joo. Tällainen, tai sanotaan vaalijekutus, ehkä se on semmoinen sana, minkä uskaltaa sanoa. Siis, että se oli todella, todella, todella päivänselvä, ja siitä oli vaikka miten paljon, vaikka mitä todisteita, niin se on niin tavallaan pelottavaa, tai nyt se on jo vähän vanha juttu, mutta että et media pystyy kyllä mihin vaan, että sitä ei niin vaan ollut, ja siitä ei ole voinut eikä saanut puhua sen jälkeen yhtään mitään, vaikka se oli kuinka selkeä. Ja jopa aika järkevätkin nimet, jopa vaihtoehtomediossa nykyään sanoo silleen, että ei ole mitään todisteita mistään, ja no tässä on hirveä kasa todisteita. Cool. Ja joo, se oli mielenkiintoista ja mitä kaikkea sitten seurasi. Mutta sitten ennen kaikkea tosi mielenkiintoista on myös se, että kukaan ei enää muista, että silloin Trumpin aikana jenkkitalous ja kaikki voi paremmin kuin koskaan. Joo. Ja maailman rauha ja kaikki. Ja se oli ainoa jenkkipressa varmaan melkein ikinä tai yli 100 vuoteen, joka ei niin kuin ihan hirveästi ollut koko ajan pommittamassa ja hyökkäämässä ties minne. Ei ollut mitään. Ei se tehnyt sitä ollenkaan. Niin, mun mielestä ehkä saattoi olla yksi kohta, missä ne jotain Afrikan maata olisi. Okei. Mutta mitään sotia ei aloitettu. Joo, että yksi joku pommikampanja oli, mutta siis ei mitään verrattuna niin kuin mihinkään näihin muihin. Niin kaikki se on ihan täysin unohtu, että nykyään, jos sä täällä Suomessakin sanot Trumpin nimen, niin ensinnäkään moni ei edes ehkä muista sitä, se on vähän niin kuin jo unohdettukin melkein, mutta sitten jos joku sen muistaa, niin se on vaan, että se oli joku semmoinen tosi outo, traaginen, traumaattinen episodi, ja on onneksi onnistuttu unohtamaan nyt, ja onneksi, että nyt ollaan palattu jotenkin järkevään tai jotain. Mutta tämä on se, mitä mielikuvia media ihmisille mieliin luo uutisoinnillaan, kuvien valinnoillaan, sanavalinnoillaan. Tämä on tätä. Mulla on se Maniflova-kielikirja, jonka mä kirjoitin toisena kirjana, niin siinä mä valotan aika hyvin tätä median, tai lyhkäisesti kylläkin, mutta mä valotan tätä median toimintaa, että kuinka paljon se vaikuttaa. Ja siinä mä myös kielestä puhun, kuinka kieli muuttaa mieltä, meidän mieltä. Aina me kuunnellaan, me ollaan joka päivä kielimanipuloinnin uhreja. Ja se muuttaa meidän mieltään johonkin suuntaan. Eikä me sitten huomata sitä itse. Se on aivan käsittämättä. No siitä on tullut mulle vähän semmoinen harrastus kanssa jotenkin, että mä saatan joskus, ei nyt suuttua, mutta sille olla ainakin sisäisesti vähän närkästyä siitä, että kun sanoja käytetään tosi väärin. Siis kyllä. Tarkoitan, että se ihminen, joka mukaan juttelee, olisi se manipuloija, vaan tämä koko kulttuuri on täynnä sellaista. Joo, sellaista niin kuin vähän niin kuin hiljaista tulehdusta tai sellaista niin kuin hiljaista pikkuvalehtelua tai siis sanojen väärinkäyttöä. Kyllä. Ja ihan jopa se, että yleensä jos
joku sanoo rakastamansa jotain, niin sitten se, miten se puhuu siitä tyypistä, niin mä oon silleen, että toi, miten sä puhut tosta, niin mä en kuule tuossa mitään muuta kuin riippuvuutta ja tarvitsevuutta, mutta mä en kuule rakkautta tuossa. Että se on niin kuin eri asia. Niin on. Mutta tässä tulee toki sekin, että miten ihminen ymmärtää sanan rakastaa, eli miten se määrittelee sen, mitä sille on rakkaus. Eli tämä on hyvin monisäkeinen myös tältä kannalta ajateltuna. Mut joo, siis toi on niin hurjaa toi koko median juttu, tai siis se on mennyt hurjammaksi. Se on ihan, se on todella törkeä. Ja sitten siinä mun vaalikarjakirjassakin mulla on tavallaan, on myös tästä median manipuloinnista just ennen vaaleja, että tämä on ihan käsittämätöntä. Miten jotkut saa palstatilaa, toiset ei, missä valossa tietyt puolueet, jos ne saa palstatilaa ylipäätänsäkään, niin, esitetään. Ja, ketkä ehdokkaat saa näkyvyyttä, ketkä ei, kelle löydään stigmaleima, kelle toi haloefekti, sädekkehä pään päälle. Ja aivan käsittämätöntä manipulointia koko ajan tapahtuu. Ja siinä mun vaalikarjakirjassa mä vähän valotan näitä tosiaan näitä vaalien alla esiintyviä ilmiöitä, justiin kalluppien ohjailua ja mediamanipulointia ja valehtelun rehottamista ja sitten myös miten me ihmiset sitten meidän äänestyskäyttäytymistä psykologiselta kannalta myös siinä kirjassa käyn läpi, että mitkä vaikuttaa meidän päätöksentekoprosessiin. Ja sitten mä vielä lopussa, koska mä oon kehon kielon asiantuntija ja valheenpaljastuksen ammattilainen, niin mä annan muutaman vinkin, jonka jokainen niin pystyy, ei tarvitse olla edes asiantuntija eikä tarvitse käydä kehon kielen kursseja, niin pystyy katsomaan sitten, kun ehkä kyselee näiltä ehdokkailta kysymyksiä, että mihin kannattaa kiinnittää kehon kielessä huomiota. Joo. Mä laitoinkin tuohon chattiin nyt linkin siihen vaalikarjaan kirjaan. Joo, kiitos. Mulle on tullut paljon Twitterissä vastaan, sä oot laittanut niitä postauksia siitä. Niin... Joo, mä oon itse asiassa nyt ihan säännöllisesti laittanut melkein joka päivä, tai ainakin joka toinen päivä jonkun lauseen mun kirjasta, että tosiaan mitä siinä valotetaan. Että tässä on vielä viikkoaikaa. Viikkoaikaa vielä vähän laitella ihmisille, kun tämä on sunnuntaina äänestys, että... Vähän niin kuin pohtia sitä omaa äänestyskäyttäytymistäkin, että ei se ole ihan, me luullaan, ihmiset luulee, että ne tietää, ketä ne äänestää ja mitä ne äänestää ja mistä ne äänestää, mutta todellisuus on ihan toista. Joo, niiden postausten takia varmastikin mä ylipäänsä tulin ehkä ottaneeksi suhun yhteyttä luultavasti, koska mä olin sille, että vau, tämä on niin kuin parasta analyysiä. Kiitos. Tähän kohtaisen aiheeseen liittyen. Niin. Joo. Ja sitten kanssa yksi, miksi mä oon ylipäänsä halunnut lähteä näitä haastatteluita tekemään, siis jengi on kysellyt multa vaikka sitten etukäteen tai sitten siinä alussa, kun ollaan tässä lämpiössä, ei olla vielä livessä, niin että mikä tässä on idea ja silleen, niin mä oon vähän sanonut silleen, että no ei tässä oikeastaan mitään ideaa tai kaavaa ole, ja se on se pointti, että mä näen, koska sitten politiikka on niin feikkiä, niin sitten mä näen niin paljon sitä, että aika harkittuja on ne sanat, niin sitten tehdäänkin tämmöinen, missä ei ole, niin kuin, että näissä keskusteluissa ei ole mitään harkittua, mulla ei ole mitään haju, mistä tullaan puhumaan, niin sitten ihmiset voi nähdä, tai siis ainakin osalle tulee mahdollisuus nähdä se kontrasti, että mitä jos tämmöiset ehkä politiikassakin ainakin osittain mukana olevat ihmiset tai jotenkin siihen liittyvät tahot, niin että osa niistä on niin aitoja, että ne voi puhua ilman kaavaa, kun taas sitten kun Marin on täysin toista ääripäätä, eli jos se joutuu johonkin tilanteeseen ilman avustajia, ilman että se tietää etukäteen kysymykset, niin se saattaa käydä, tai en tiedä, miten sä analyysit kehon kieltä, mutta ehkä vähän niin kuin alkaa hermostua. Kyllä, aggressiivinen puolustuskannalla. Yeah. Marinia analysoissa kysyt, siinä se oli. Joo. Hän, joo. Koska mä haastattelen tässä vaan ihmisiä, että he vois kysyä multa niin kuin ihan mitä vaan, ja mulla olisi niin kuin täysin turvallinen olla, mulla ei ole mitään peiteltävää, mutta myös mä voisin mennä ihan mihin tahansa aiheisiin, ja en ole mikroilmeiden asiantuntija, mutta niin kuin olettaisin, että siinä ne olisi vaan silleen, että siistiä käydä kiinnostavaa keskustelua, eikä silleen, että apua, se koko valheiden verkko, minkä on kutonut, niin nyt se saattaa paljastua. Ja. Koska sitten tässä maailmassa, jos sä oot niin kuin normaali tässä maailmassa, niin ikävä kyllä, silloin se tarkoittaa, että on kutonut itsensä aikamoisiin verkkoihin, ja sitten pitää melkein tietää ne kysymykset etukäteen ja miettiä, että mitä näihin kehtaa vastata. Juuri näin. Juuri näin. Ja sitten mikä tuossa on ongelma se, että kun joku on pyydetty, että vastasiko Marin rehellisesti vai ei. Mutta se on se poliittinen jargonia, mitä se sieltä höpöttää. Se on sanonut sen 100 kertaa. Se koko ajan niitä samoja fraaseja toistaa, että sä silloin näe mitään.
Mutta sitten, jos tulee sellainen kysymys, mihin hän ei ole, niin kuin sanoit, valmistautunut, niin sitten rupeaa näkemään niitä kanavavuotoja ja rupeaa näkemään kehon kielessä erilaisia epämukavuuden tiloja. Niin silloin se on paljon hedelmällisempää minullekin katsoa. Mutta se, että jos kysytään sellainen kysymys, mihin hänellä on jo annettu vastaukset, ja, niin et se silloin näe niitä kanavavuotoja, koska se on sitä... Se tulee sieltä liukuhihnalta, siis tai nauhalta paremminkin sanottuna. Joo. Niin silloin niitä ei ole näkyvissä. Plus sitten tietenkin, mikä ongelma on muuten näissä, että vaalilupaukset. Nehän on vaan lupauksia, niillä ei ole tarkoitus toteutua, kaikki tietää tämän. Ja tässä tullaan taas tähän, että jos kysyt ehdokkaalta jostain hänen vaalilupauksestaan, ja koska tässä on tämä, että niillä ei ole tarkoitus, hän ei saa mitään sanktiota siitä, että hän valehtelee sulle. Ei mitään. Että jos hän kiinni jää valheessa, niin hän ei saa mitään sanktiota siitä. Ja tämä on tämmöinen matalan panoksen tilanne. Ja matalan panoksen tilanteissa kanavavuotoja ei ole niin nähtävissä, koska sillä ei ole mitään sanktiota siitä. Sitä ei jännitä se tilanne. Sillä ei ole mitään, että vaikka mä tässä valehtelen, mulle ei koudu tästä seuraamuksia. Niin silloin sulla ei ole myös niitä kanavavuotoja. Eli mä aina toivoisin, että se olisi periaatteessa, kun näitä me tutkitaan, niin nyt pitäisi olla sellainen korkean panoksen tilanteet, että oikeasti sillä henkilöllä tulee olemaan siitä seuraamuksia. Se menettää työnsä, se menettää kasvot, se menettää maineensa, mitä nyt onkaan. Niin silloin kanavavuotoja on helpommin nähtävistä. Joo, mä laitinkin tähän chattiin linkin just tuohon Launosen kanavalle, mistä voi noita kanavavuotoja tutkia, kun siellä nimenomaan nyt sitten on niitä pätkiä, missä nämä asiantuntijat sitten tulee tosi varovasti. Ne miettii tosi tarkkaan niiden sanat, koska ne tietää, että ne voi joutua vastuuseen. Silloin se on eri tilanne ja silloin sä näet niitä. Sä näet tosi paljon sitä varsinkin monesti emotioiden tukahduttamista. Eli se on semmoiset jännitetilaa, että ne yrittää tukahduttaa ne kanavavuodot. Eli ihmisille tulee siis keho jännittyy, on se sitten sormet tai leuka perässä täällä, huulet, nämä kaikki. Niin. Ja sitten mikroeleet, niin kuin olkapäässä varsinkin toispuolinen, on tosi iso red flag. Niitä on paljon erilaisia. Joo, ja mun mielestä siis kyllä, niin kuin sanoit aiemminkin, niin kaikkein parasta matskua noiden asioiden fiilistely on just se, että kun siis tämä edellä mainittu Bill Gates, se rahoittaa ainakin sadoilla miljoonilla vuosittain isoja medioita, ja sitten se menee tietysti sen niihin haastatteluihin, ja sitä kohdellaan siellä hyvin, ja saa kysymykset varmasti etukäteen, mutta välillä tulee joitakin tilanteita on tullut, missä sitten se haastattelija ei oikein taju omaa rooliaan, ja sitten se kysyy jotain, että miksi sä näit sitä Epsteinia niin usein, miksi sä kävit siellä saarella, tai jotain tämmöistä, kun se tulee yllärinä sille Gatesille, ja ajatellaan, että tullaan tämmöistä aiheesta puhumaan. Niin, siis mä, varmaan ikinä ei ole kukaan mennyt niin vaikeaksi. Joo, ei se ole ja ihan. Ja sitten lopulta vaan toteaa, että well, he's dead now. Joo, mutta eihän se nyt liity aiheeseen, ei sitä kysytty. Siis tässä tullaan taas tämä. Ja sitten se vielä hymyilee, just niin kuin sä sanoit jossain sun videossa just sitä, että silloin kun joku psykopaatti valehtelee ja tietää niin kuin pääsevänsä get away with it, niin sitten toinen puoli vähän nousee, semmoinen ylimielisyys tulee. Joo, niitä on kahta. Se on content, eli tämä ylimielisyys, hymy, mutta sitten on myös duping delight. Duping delight on just semmoinen emotionaalinen hyvän olo tunne siitä, että hei, ne usko mun valheen. Ja se voi nähdä contempt, voi nähdä sitä ylimielistä hymyä, mutta se on semmoinen, niin kuin, että se yrittää, että mä en saa hymyillä tässä, mutta se ei pysty sitä pidättämään. Se on aika loistava. Että niitä on kaksi erilaista, mutta molempia on nähtävissä ihmiselle, joka valehtelee, kyllä. Joo. Itse asiassa YouTubessa olikin joku video, missä joku just tämmöinen niin kuin kehon kielen asiantuntija analysoi jonkun Bill Gates-haastattelun. Ja se oli just sanoi siinä alussa silleen, että mä en ole mikään salaliittoteoriitto, mä en niin kuin ota kantaa näihin itse asioihin. Nyt vaan niin kuin näin. Eikä meidän pidäkään. Joo, ja se asiantuntija se oli niin kuin tosi hämmillään siitä, että mitä tässä niin kuin tapahtui. Että kun tyyppi just tuli, mä en muista tarkkaan miksi näin, mutta siis kun siitä on kaikki tämmöisiä pätkiä, että oikein zoomataan lähelle sen ilmeeseen, kun se sanoo just vaikka silleen, että well, he's dead now. Niin minkälainen se on jännä se semmoinen hymy, että se sen ilme niin kuin suoraan sanoo, oikein huutaa silleen, että minä järjestin hänen kuoleman. Se ei se välttämättä tehnyt niin, mutta se jostain syystä se ilme on just sellainen. Tai sitten se, kun se sanoo, kun ne on siinä sen vaimonsa
kanssa jossain selittämässä, että next time we'll get their attention, että the next pandemic, niin, tälle, niin se hymy on niin onnellinen, että yes, ensi kerralla, hän tietää jo etukäteen, että ensi kerralla tulee niin pandemia, että me saadaan se piikki kaikkien hihaan. Ja sitten sekin on ihan oikea pätkä, ei se ole mikään deepfake, vaan missä se selittää siinä jossain, että we're taking genetically modified organisms and shoot them right into their veins, niin pikkulapselle. Ja se on niin liekeissä. Niin, siis tämmöiselle niin kehenkielen asiantuntijalle, nämä on varmaan niitä kaikki niin överempiä semmoisia, että ei tiedä niin miten päin olisi, mitä tässä tapahtuu. Joo, kyllä. Kun sä analysoit tai mikroilmeitä, niin sitten toinen vetää niin ihan makrotasolle sen homma. Joo, mutta kyllä sä makroilmeistakin pystyt näkemään. Sitten kun se menee 5 sekunnin yli se emotio, niin sitten tietää, että se neokorteksi on saanut vallan ja se rupeaa säätelemään niitä tunteita, että ne voi olla sitten, kun neokorteksi on se, missä myös valehtelu tapahtuu. Mutta silloin, kun se on vielä se limpistisessä systeemissä, niin tämä emotio vielä, niin silloin sä tiedät, että se on aito. Ja onhan se jo hyvin mielenkiintoista, mutta myös välillä aika tuskallista katseltavaa. Jep. Cool. No, me ollaan tässä jonkin verran näköjään 1,5 tuntia rupattu. Joo, mä huomasin ihan se, että mun pitää lähteä viemään noita koiria ulos ja lapset tulee kotiin syömään lounaaksi. Menee tiukoin. Joo. Mut hei, kiitos, että sain tulla. Ja oli antusa keskustelu. Joo, puhuttiin vähän politiikkaa. Joo, katsoin tässä tuli puhuttu vähän kaikki. Katsoin noita kommentteja, mutta tosiaan. Joo, ja kiva, ihanaa, että oli ihmisiä myös kuuntelemassa. Kiitos teille joo. Myös. Joo, ja joo, siis pistä ihmeessä niin kuin viestiä, jos Suomessa päin ja tälleen, niin sitten aina jossain on jotain kivaa tapahtumassa, niin tuntuu, että hyvä jengi on löytänyt toisiaan, niin sitten aina on jotain meininkiä. Joo, ja viimeistään ensi kesänä mä oon tulossa itse asiassa nyt Suomeen käymään viimeistään, että katsotaan. Mutta tosi kiva. Joo, että ehkä loppuyhteenvetona vaan, että kiitos niin kuin teikäläiselle paljon, siis tervejärkisenä olemisesta ja sitten just siitä puhumisesta. Sitähän se Desmet aina sanoo, että jos tuommoinen hirveä totalitarismihulluus tai mikä lie niin kuin yrittää ottaa maailmaa valtaansa, niin kun sä puhut sitä vastaan tai yrität herätellä ihmisiä, niin sä et onnistu siinä. Mutta jos sä lopetat sen ja jos kaikki lopettaa sen, niin silloin tapahtuu kauheita. Että se on tavallaan joskus epäkiitollista, mitä me tehdään. En mä sitä itse koe epäkiitolliksi. Mä koen sen niin kuin, että siinä se elämä just tapahtuu. Se on, mun mielestä se on se kaikkein siistein juttu. Mitä vaikeampaa se on, niin sitä siistimpää se on. Ja sitä enemmän voi suoraan sanottuna erottua edukseen myös. Mm-hmm. Ja sitten vaikka sen takia joutuisi pois tuolta ja tuolta ja tuolta, niin ne paikat, mihin sitten päätyy ja pääsee, se porukka, mitä sitten löytää, on vaan suoraan sanottuna sitäkin parempaa. Ja mä sanon tämän ihan spesifisti, kun jotkut sanoo, että ei saisi sanoa, että toinen on tästä parempi. Mutta se, että semmoisessa vainojen ajassa, missä ei saisi puhua totta, sä uskallat puhua totta, niin silloin sä oot kirjaimellisesti parempi. Ja kuka tahansa voi olla parempi. Tämä ei ole semmoinen, niin kuin, että kaikki pystyisi siihen. Nämä ei ole vaikeita asioita. Että noiden valheiden läpi on aika helppo nähdä, ja hirveän moni kyllä salaisesti näkeekin. Mutta se, että sitten uskaltaa todella nähdä, uskaltaa todella niin kuin, hypätä tarvittaessa vaikka tyhjän päälle, niin se on se niin kuin jokaisen moraalinen valinta, että valitsenko olla parempi ihminen, valitsenko toimia korkeammasta minästä ja korkeimmista päämääristä käsin, vai jäänkö vaan puolustaan saavutettuja etuja, jolloin tavallaan joutuu hautaan jo nyt. Eli siis tarkoitan, että menettää elämän niin kuin isolla eellä. Eihän se ole mitään elämää. Ei. Vaikka sinne saisikin turvatun toimeentulon tai jotain, niin mä kutsun kaikkia siihen. Ja just niin kuin esimerkiksi teikäläinen on hirveän inspiroiva esimerkki siitä. Samoin. Joo, ja siis just, että välillä mä menestyn vähän aikaa jossakin, ja sitten mä taas putoan sieltä, kun mä kansellaan itteni ja tälleen. Mutta sä oot myös inspiroiva esimerkki siitä, että sulla on niinku semmoinen, voisi käyttää sanaa yhteiskunnallinen status, mikä niinku on ja pysyy. Ja sitten kun katsoo, mitä sä lauot tuolla blogissa, YouTubessa, Twitterissä, niin se on vähintään yhtä hardcorea ja vielä paremmin perusteltua kuin vaikka meikäläisen jutut ja silleen, niin että se on mahdollista. Niin se kannattaa niinku... No ja sanotaan, että minullakin on hetkeni, että ei mennä aina ihan niin hyvin onnistu, mutta kiitos nyt näistä kaunista sanoista. Joo, ja tosiaan siis mä haluan haastella tässä vaan ihmisiä, kenen nimenomaan siitä niin kuin julkisesta toiminnasta ja ajattelusta ja rohkeudesta mä todella inspiroin. Niin,
Niin tota, et tosiaan seuratkaa, jos haluatte saada inspiraatio tähän niin kuin totuudellisuuteen ja rohkeuteen, niin seuratkaa missä tahansa kanavassa Saaran juttuja. Sieltä mä itsekin ammennan. Joo, eniten on tällä hetkellä aktiivisin Twitterissä, että YouTubein mä oon nyt jättänyt. Ehkä jossain vaiheessa palaan tekemään videoita, katsotaan noita kehonkielen analysointivideoitakin. Mutta tota, nyt tällä hetkellä Twitteristä parhaiten tavoittaa. Ja olen Fasessakin, mutta siellä mä en ole hirveän aktiivinen. Joo, Twitter on paha paikka, kun siellä ei enää vääriä mielipiteitä sensuroida, niin se on kauhean. Niin, ihan hirveä paikka. Eikä sen takia mä oon siellä eniten. Joo. Mutta kiitos tosiaan kaikille. Ja tää löytyy YouTubesta jatkossakin, ja mä laitan jotain pätkiä johonkin, niin tota, jatketaan tästä. Palaamme asioihin.